Is it time? Is it time? Pittsburgh Penguins, NHL26 franchise-moodi viimeinen jakso. Me ollaan tällä hetkellä pudotuspelien toisella kierroksella. Viime jakso jäi pikkasen ikävään paikkaan. Mutta me ollaan siis... Tää on meidän 9. kausi, me ollaan 8 kautta taisteltu. Kerran päästy pudotuspeleihin. Tää on ensimmäinen kerta ikinä, kun me ollaan pudotuspelien toisella kierroksella. Ja viime jaksossa ei voi estää! Lauri Jylhä, iso kiitos 2 euron lahjoituksesta. Haluaako Pittsburgh voittaa tänään? No haluuko Pittsburgh voittaa täällä? Haluuko se voittaa? Kattokaa. Tää oli toinen kausi putkeen, kun me voitettiin runkosarjassa President's Trophy. Eniten pisteet runkosarjassa. Nyt pitää vähän iskeä. Me oltiin eka kierroksella 4-2 häviöllä, pystyttiin voittaa se. Meillä oli paras runkosarjan jengi. Tässä vielä joukkue, jos ette ole nähnyt millä tänään mennään liikenteeseen. Ja kyllä mä sanon, hei, President's Trophy. Iso seteli. Se kertoo kaiken oleellisen. Tää joukkue pystyy siihen. New Jersey Devils vastassa. Nyt Ekille se iso seteli. Kavolla tee 15 euroa. Iso kiitos. Iso seteli. Late on kyllä pistellyt noit viime aikoina. Iso kiitos Latelle. Nyt New Jersey Devils. Mennään katsoa kuka siellä on vastassa. Brad, Novetni, Shabanov, Kemmel, Heideman. On heikko joukkue. 79 verran maselli. Eihän tää meidän joukkueeseen verrattuna yhtään mitään. Meillähän ei oo Ottinger maalis. Mielenkiintoinen Devilsin Ottinger. Yllättävän niin kun miettii meidän joukkuetta, niin meillä ei ole kauheasti syvyyttä. Meillä on ollut tässäkin franchisessa paljon enemmän syvyyttä joukkueessa. Mutta meillä on ykkösveska, meillä on liigan paras veskari, voittanut 2 vesnaa putkeen. Meillä on ykköskenttä tikissä, Jack Hughes teki eniten pisteet runkosarjassa. Meillä on puolustus, Hudson, McAvoy, siellä on pari staraa. Ja ensimmäinen erä heti Devilsiin vastaan 3-0. Joo, ei tässä auta kun tulla tammiseen. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää on nyt ihan erilainen tilanne, siis jengi... Yleensä me lähdetään silleen hitaasti näihin jaksoihin, mutta nyt me ollaan pudotuspeleen toisella kierroksella. Mulla on kraka päällä ensimmäistä kertaa tässä sarjassa kaikkea. Mä oon kerran nostanut kannua franchiseissa ja silloin mulla oli kravatti päällä, niin nyt ajattelin, että Penssin viimeinen jakso, niin ansaitsee kravatti. 3-0 ollaan häviöllä. Kyllä nyt vaikuttaa siltä, että ensimmäinen peli... Okei, Gunther tekee yhden. Tässä on comebackin chanssiä vielä. Mekin ollaan sulettu esimerkiksi... Mekin ollaan Penssin kanssa sulettu aika paljon näitä 3 maalin johtoa. YV, hei, vielä olisi chanssi. Pystytäänkö tekemään? Ei pystytä. Ja 4 yhteen Shabanov. Okei, se on kyllä siinä. Kyllä Devils voittaa tämän ensimmäisen peli. Chatti, veikkauksia, Devils-sarja. Paljon tulee päättymään. Onks meistä 3. kierrokselle vai yllättääkö Devils? Kyllä mä sanoin, että paperilla niin meidän ekan rundin vastustaja oli pahempi. Oli pahempi kuin Devils, ehdottomasti. Oliko Columbus meillä oli vastassa, eikö niin? Mä nyt vielä tuplatsekkaan, että mä muistan oikein. Siitä on kuitenkin viikko aikaa, kun mentiin. Ei kun niin Carolina, joo, kyllä. 4-1 Devilsillä, 4-2 Devils, 4-1 voitat. Muistetaan, että ekallakin rundilla me hävittiin 2 ensimmäistä peliä. Tää joukkue lähtee hidas lämpeä, mutta tää nyt oli meidän kokoonpanon muutoksien jälkeen ensimmäinen peli, mitä me ollaan hävitty tällä nipulla. Patrick Lainekin 3 keskellä on se. Kyllä mä mietin niin tämän joukkueen heikkouksia, niin kyllä se pakistossa tulee eniten, että alkukaudesta, kun me voitettiin oikeasti melkein joka peli, niin McAvoy oli 88, mutta 36-vuotias McAvoy on pudonnut jo 83 tässä kauden aikana. Eli onko McAvoy, kuinka paljon McAvoy on annettavaa? Meidän pakisto on aika ohut kokonaisuuksilta, tää on tosi paljon Hudsonin varassa. Mutta hyökkäystä eniten maaleja koko kauden, niin mä luotan kyllä siihen. Luotan ehdottomasti siihen. 1 kuukausi maksaa 500 euroa. Marasello, kiitos paljon jäsenyydestä. Kamo! Ja sit mennään. Nyt tarvitaan tää toisen pelin voitto, eikö niin? Ei oo mitään mahdollisuutta. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Ensimmäinen erä. Nyt tarvitaan parempi startti kuin äsken. 1-0. Mihalik, loistavaa. Mihalik, joka hommattiin trade deadlineilla, oli scratchissa, vilttiketjuissa pudotuspelin ensimmäisellä kerroksella asti, kunnes joukkue oli 0-2 tappiolla, tarvittiin tekijöitä ja Mihalikki nousi esiin. Toinen erä. 0-1, tiukka on. Nyt aukesti, nää pitää nollan nää pelit. Näissä meidän jengi ei ole vahvimmillaan. Me ollaan hyökkäyspään joukkue ehdottomasti. Me ollaan aika paljon menetetty näitä johtoja koko kauden. Mutta meillä on kuitenkin kaksinkertainen Vesna-voittaja tuolla maalissa. Junnukin olisi nolla Suomen viime vuonna. Ei kyllä nollannut finaali. Voitti ainakin kannun. Mestaruus veskari. 3 minuuttia kellossa, 2 minuuttia. Käsittämättömän iso voitto. 1-0. Noni, okei. We have a series. We have a series. Todella kova.
Ja hei muuten, mulla on tänään 2 tuntia aikaa vetää tää koko franchise-modi loppu, eli tää kausi ja sit seuraava kausi. Tänään mennään vähän niinku extra hanalla. Tai varsinkin se viimeinen kausi mennään, kyllähän nämä playoffit nyt fiilistellään. Kyllä, mä luulen, että tää saattaa olla tää meidän isoin sauma tästä. Eihän tässä ole kuin tämänkin jälkeen. Tän jälkeen on kausi jäljellä. Noniin, 1-1. Ja mennään. Matikainen, tuu kertoo meille. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Noin, ja Lane Hudson. Siis meidän ihan ylivoimainen ykköspakki 1-0. Ihan törkeen iso. Ensimmäinen erä. Ja 2-0, kamo. Kairo ja Hudson. Mä vähän niinku huusin mun pakiston perään, että siellä saattaa olla meillä ne heikkoudet, mutta Kairo ja Hudson ihan törkeen kova. 2 pakkia saman tien. Ja Kairokin tulee sieltä kolmosparista. Iskee tärkeä maali, toinen erä ja 2-0. Nyt Augustinelle ei ole tehty 5 maalia, tai 5 erää pönttö. Kaveri on kovas vireästi, pitää puolustus pysyä vaan tiiviin. Keskusta tiiviinä, annetaan Devilsin vetää sieltä siniseltä kulmista. Oho, nyt ei lopeta peliä, nyt simuloida. Ja YV. 3-0 olisi kyllä siinä. Mutta ei tehdä. Mutta Augustine on ihan täys luotto tällä hetkellä. Devils ei pääse yhtään mihinkään. Ja hei! Meidän hyökkäävä orkesteri, jossa on tietenkin niinku, ollaan me puolustettukin hyvin, mutta silti 2-0 peli putkeen. Ja näin. Augustine hei. Lähes erottissävytteinen torjunta. Erottissävytteisiä torjuntoja siellä pöntössä. Upea nähdä. Ja näin. Pensi johtaa 2-1 Devilsiin. Kyllä se haisee se konferenssifinaali. Mutta käydään tähän väliin katsoa pudotuspelikaavio. Mikä täällä on tilanne? Täällä on toisella puolella kaavio. Oi, muuten Okei, mä palaan tähän kohtaan. Siellä lännessä Dallas johtaa Colorado 2-1. Iso seteli. Ja lisää iso seteli. Oh my god. Missä tuli... Missä text to speech? Onko eikin koskaan polkenut polkupyörää tässä rakennuksessa? Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Pari kertaa. Mutta joo, sori, kiitos Late 10. Dallas johtaa 2-1 siis Colorado ja Chicago 2-1 Seattle. Mielenkiintoinen länsi. Totta kai Dallas ja Colorado on oletettavia, mutta mehän ollaan jo 9 kaudella tässä franchisessa kaudella, mitä me ollaan vuodessa 2034, niin voi olla voimasuhteet kuitenkin pikkasen muuttunut. Mutta siellä on idän toisella puolella Buffalo vastaan Columbus 2-1 tilanteessa. Ja jos me päästään tästä sarjasta jatkoon, tässä on erittäin hyvä chanssi, että sieltä tulee Tammenpää vastaan. Nimittäin mulla on mun BA-pro-hahmo luotun siis tonne Buffalon nippuun, jota me ei ole nähty tässä koko franchisessa, mutta siellä olisi iso matchup. Tässä muuten meidän jengi pisteet nopeasti. Aika tasaisella tahdilla jengi tekee pointseja. Hagens, yllättävää. Hagens 10,9 peliä, meidän leading scorer. Hyyssi, 130 pistettä runkosarjassa, mutta vaan 7,9 peliä. Vähän playoffeissa sakannut. Demidovi ykköskentässä 3,9 peliä. Ei kyllä ihan lähe, mutta kyllä Augustine. Täällä on tää meidän stara. 93,6% runkosarjassa. Oli törkeen iso saada toi. 3 kautta sit sieltä vapaista pelaajista. Mä menen vielä katsoa tässä ennen kuin jatketaan tätä simuloimista, niin mun on pakko mennä katsoa, mitä Tammenpää on pelannut tuolla pudotuspeleissä. Mitä? Ei oo kokoonpano. Ei, taitaa olla loukkaantunut. No joo. Ei ihme, tulee menestystä. Onko heitetty vilttiin jopa? Farssi. Mutta 4. peli. New Jerseyssä ollaan vieraskaukalossa. Tästä kun päästään 3-1 johtoon tässä ottelusarjassa, niin eihän Devilsillä olisi mitään saumaa. Ensimmäinen erä. Ja sieltä 2-0. Hudson ja Laine YV:llä. Patelaine. Tuolta oikealta siiveltä. Ei ollut edes one-timeri. Olikohan joku ranne. Haltuun ranne ja rällä ylös. Toinen erä. Ja 5-0. Tää on aivan ylijuoksu. Mut kyllähän meidän joukkueen niin kuin Devilsiinkin verrattuna, niin oli hyvä. Ja 3. nollapeli putkee Augustinelle. Siis annetas pienet. Ihan siis sairasta. Nyt kunhan me vältytään niiltä loukkaantumisilta. Viime vuonnakin me voitettiin siis President's Trophy. Me pudottiin ekalla kierroksella, koska Hudson loukkaantui. Ja niin kuin näitte tuon mun äskeisen pakiston, niin tosta kun Hudson loukkaantuu, niin on ikävä tunnelma. Mä nyt vielä tuplatsekkaan, että ne loukit oli päällä. Nyt ei ole nimittäin tullut niitä, kyllä ne pitäisi olla. Joo, loukit on päällä. Jes. 9 erää tekemät maalia, jep. Devils on tehnyt 9 erän maalia. Mä en tiedä, miten ne edes voitti sen ekan pelin. Eihän tässä pitäisi olla mitään. Me otetaan tästä helpot pois ja mennään jatkoon. Laitetaan vähän hypemusea valmiiksi. Näin. Tosta ensimmäinen erä. Ja toinen erä. 3-3. Okei. Saatiin matsi vielä. 4-3.
Yhtäkkiä Devils tehnyt 4 yhteen peliä, kun on ollut kolme peliä putkeen nollilla. Nyt on Augustinilla vähän huonompi ilta. Tai pakis. Toki ehkä nyt tultiin vähän takki auki tähän peliin. Ja Devils 6 maalia meidän kotikentällä. Ja hei, me mennään muuten sarjassa 3-2 tilanteesta takas New Jersey. Ei oo mikään ideaalitilanne. Tässä on Game 7 nimittäin. Tässä on mahdollista. Devilsin pitää vaan pitää kotikaukolasta huolta. Me voitettiin kyllä 2 ekaa peliä tässä ottelusarjassa New Jerseyssä. Eli silleen kyllä Devilsin kotikaukalo ei missään nimessä ei hirvitä. Ei hirvitä. Mä en tee mitään muutoksia, eihän tässä tarvii. Me pelattiin ennen peliä 3-0 peliä putkeen. Mut nyt kuitenkin hei. Big boys need to be big boys. Pitää pakko olla big boys nyt. Nyt pitää nostaa esiin. Augustin jatkaa samaa, mitä se pelasi noi pelit 2-5. Eli mikä ei mene, 2-4. Hyökkäys pelaa samalla lailla pakisto. Ihan joka jätkä. Nyt mennään hitaaseen simulaatioon. Nyt ollaan sen verran järjettävässä tilanteesta ottelusarjassa. Ja jäkkä. Meidän prospekti. Ja Demidov. Vihdoinkin Demidovkin nousee esiin. Nyt on ja 3-0 johto. Bösser. Joka kentältä tulee 1, 3, 4. Kaikki naulaa kiekkoon uuniin. Just näin. Ja näyttää hyvältä. 3-0 johto. Tästä Mutta ei oo ohi vielä. Viime kaudella me hävittiin pudotuspeleissä näitä 3 maalin johtoja. Niin kuin me hävittiin ensimmäiselläkin kierroksella. Tää on ollut yllättävän vaikeeta meille tää johtoasemassa pelaaminen. Viime vuonna ekalla kierroksella Game 7 me taidettiin itse asiassa johtaa 3 ja sit tuli. Silloin tuli Columbus takaa ja ohi. 3. erää. Sarja katkolla meille, me johdetaan 2. Ja Sundströmin ykkösparissa. Onhan tää naulattava. Ja näin. Ja 5 yhteen Demidov. On huikeeta. Ja hei, Pittsburgh Penguins etenee 4-1 otteluvoitoin Devilsistä konferenssifinaaleihin. Olihan tää loppujen lopuksi suht selkeä keissi. Tuskin, ei meidän nyt pidä mitään kättelyt käydä tonne mennä kattoo. Tää oli ihan selkeä winsti sieltä. Ja näin. Pens on konferenssifinaaleissa. Kyllä se otaa puku, kyllä se otaa kraka, kyllä se otaa joukkue. Jengi on pysynyt terveenäkin, pitänyt koputtaa puuta nää pudotuspelit. Kuka tulee konferenssifinaaleissa vastaan? Onko se Buffalo vai Columbus? Se on Buffalo Sabres. Onko se Tammenpää nyt siellä vai ei? Mikä... Oi, mitä draamaa. Buffalo, mun Biapro-joukkue. Katsotaan toinen konferenssifinaali, mikä siellä on. Siellä on Dallas vastaan Chicago. Nyt on kyllä mielenkiintoinen top 4. Mennään kattoo Buffalon jengi. Buffalo voitti 48 peliä runkosarjassa, eli ihan jees, mutta me tosiaan voitettiin 59. Mehän voitettiin ihan ylivoimaisesti runkosarja. Ja me lähdetään ennakkosuosikkeena ehdottomasti tähän näin. Täällä on Tage Thompson vieläkin. Yllättävän vähän jopa muutoksia. Krebsi, Quinni. Kun katsoo Buffalon jengiä, niin miten ihmeessä nämä on konferenssifinaaleissa? Kattokaa. Matt Rempe pelaa kolmosen keskellä, rytmittää siinä peliä. Niitä äijii seinille. Yllättävän heikko. Niillä on 80 kakkosen laidassa, siis ihan käsittämättömän paskajoukkue. Miten tää on edes playoff-joukkue oikeesti? Powerdaali, Bayram, Mrtaka, Transki ja Morrovi. Täällä on pakko olla joku ihan tykkimaalis, koska täällä joukkueella niin ihme, että... Ratslav. Hei, mikä siis, nauretaanko vähän tälle joukkueelle? Siis, tämähän on ilmuisin konferenssifinaali ikinä. What? Ei siis haloo nyt oikeesti. Jos me tolle joukkueelle pudotaan, niin mä räjähdän. Nyt mennään kattoo loukkaantumisraportteja, koska Tammenpää pitää löytää jostain. Tää on hyvä 0 loukkaantumista Bensissä. Nyt on käynyt tuuri loukkia, katsotaan Buffalo. Silloin Benz on vaan loukkaantunut. Tammenpää varmaan treidattu Buffalosta menee. Mitä ihme tapahtuu? Huhhuh. Tammenpää hukas. Okei. No, me voidaan palata siihen kauden jälkeen. Se Tammenpäätä ei joka tapauksessa nähdä tässä ottelusarjassa. Missä Tammenpää? Onko viltis? What's going on? Alright. Mutta Buffalo vastaan. Siis kattokaa. Joo, tää on AHL AHL-joukkojen pelimies. Meidän AHL-joukkoja taitaa olla jo lomilla. Joo, ei tarvi sinne miettiä. Noniin, sitten. Pelaajahaku. No etsitään se Tammenpää jo nopeasti, jos täältä voi etsiä. Mihin se on mennyt? Kuitenkin me luotiin se tähän. Mä en tiedä, mä luulen, että tää mun BA Pro pelaajan luonti oli vaan tämmönen yhden kauden juttu tähän franchiseen.
En mä tiedä, tää oli ihan hauska lisä tälleen 9 kaudeksi, mutta ei varmaan sitten jatkaa. Mutta on se Buffalos, top 4 paikka, 80. Se oli 81 joku 5 kautta sitten. Ei jumma. Ottanut rahat kotiin ja 80 overall ihan varmasti on viltissä. Mitä tapahtuu? Buffalo, onko se pelannut playoffeja, pudotuspelitilanne? Ei oo pelannut, ei se oo viltitetty. Ei voi olla totta oikeesti. Mitä? Okei, no joo, ei siinä sitten. Ei nähty Tampepää vastaan Tampepää matchupia. Näin, Pittsburgh vastaan Buffalo. Sitten mennään konferenssifinaaleihin, sarjaveikkauksiin chattiin. McAvoy, Aave. Ei haittaa vaikka on pudonnut 83 McAvoy. Siellä se painaa sieltä, toinen erä. Ja 2-1, mutta tää joukkue on niinku vakuuttava tällä hetkellä. Ja varsinkin, me ollaan pelattu parempia joukkueita vastaan 2 ekalla kierroksella tässä. Ei vitsikaan. Älkää nyt sulako tätä. Hyvä. Ja Patelainen YVllä. On se omalla tontilla. Kannatti hommaa Pate jengi. Niin me ollaan pelattu parempia jengejä vastaan näissä pudotuspeleissä. Tää pitäis olla. Tää pitäis olla meidän, mutta ei nyt lähetä liikaa keuliin. Vähän naurettiin jo vihulle, mutta pitää kuitenkin pelata vaan. Ja näin. Loistava voitto. Aivan loistava voitto. 4-0 Penguins, 4-1. Game 7 jatkoaika häviö. 4-1 Buffalolla, 4-0 sweepi. Kyllä mä koolaan sweepin tässä. Mä oon yllättynyt oikeesti, että Buffalo on voittanut 48 peliä. Mutta muistetaan, me ei nähdä niitä pluskemioita, mitä vaikka coachi antaa tai mitä Buffalon pelitavasta saa. Niin se voi olla, että niillä on vaikka plus 5 ympäri joukkuetta. Eihän sitä tiedä. Mihalik oli itse asiassa vähän loukissa. Mutta silloin toi sairaala ollut, kun se meinaa, että se pystyy silti vähän loukkaantuneen pelaamaan, niin pidetään se vaan tossa. Kyllä playoffeissa, vaikka vähän on tullut leukaa osumaan tai vähän tuntuu polveen, niin pitää uhrautua sinne kentälle. Toinen peli, ensimmäinen erä. Ja 3-2 Buffalo johtaa. Yllättävän paljon menee nyt omiin maaleihin. Toinen erä. Ja 4-3. On isomaalinen ottelusarjalta tähän asti nyt. Ja sieltä Patelainen. Illan toinen jo. Siis Pate on ihan liekeissä. Se on löytänyt itsensä siitä 3 keskeltä kilpailevassa organisaatiossa. Ja näin. Ja Demidov. Come on. Kyllä nyt näyttää erittäin hyvältä. 5 minuuttia kellossa. Ja pitää. Meillä on ja Bösser. Jos tekee 6 maalia, niin yleensä silloin voittaa matsit. Ja Augusti hoitaa loput maalissa. Ja sieltä 7-4. Nyt on niinku... Jos puhutaan kaikista mun franchise-modeista, niin tää ei oo kyllä... Oho, vitsi mä säikähdin loukkaantuminen. Samuel Helenius. No onneksi on 4-kentä äijä. Venähtynyt nilkka. Kyllä nyt Helenius, hei. Venähtäneellä nilkalla pitäisi pystyä pelaamaan. Sieltä 4 keskeltä. No, toivottavasti yksi Helenius ei nyt liikaa vaikuta tähän tekemiseen. Mutta mulla on täällä. Tän takia me hommattiin trade deadlineilla. Strangers. Anthony Strangers. Hommattiin trade deadlineilla. Vancouverista tehnyt 21 pistettä tällä kaudella 64 peliä. Se hyppäänyt ottaa Heleniuksen paikan suoraan tohon 4 keskelle. Näin. Nyt 4 saa -1, mutta toivottavasti se ei haittaa. Näin. Aivan loistava. Niin, mulla jäi juttu keskellä. Siis mun mielestä tää on yksi, niinku tuloksien perusteella, tämähän on mun paras franchise-jengi, mitä mä oon ikinä saanut tehtyä. Mutta tää on myös mun ensimmäinen 10 kauden franchise. Eli sekin pitää muistaa. Viimeinen edes mä vedin vaan niitä 5 kauden franchiseja. Ja mä luulen, että kyllä paperilla, varsinkin sillä Chicagolla, niin oli kyllä ne vikat vuodet, niin varmaan paperilla se paras jengi, mitä mulla on ollut. Mutta tää Pens on niinku suorittanut. Tässä on roolit kunnossa. Meillä on ykkösveskari, ykköskenttä, jengi tekee leveydeltä tehoja. Ja vaikka pakista näyttää huonot, niin hyvin ne pelaa. Ja 2 yhteen, Hughes ja Sundström. Sitten tää on ihan pysäyttämätön jengi. Tää on sweepi, uskotteko? Ja sitten toinen erä. 2-2. Okei, 3 erä mennään hiljaa. Ei olla vielä tässä erässä. Ei ole jouduttu kertaakaan mennä kattoo peliin matsi. Eikä tällä tuloksella tarviikko. Buffalo YVL. 3-3 tarnasta. Ei voi estää! Nyt on pitkä. Tuleeko ensi viikolla uusi franchise? Tulee. Ja sieltä Jack Hughes AVL. Mä vähän jännitti, kun Buffalo paino YVllä, mut sieltä. Ja onko sarja 3-0? Ohan se. Siis tää on ihan... Tää on ryövytystä. Mertsi, tuu kertoo, Mertsi. Uskotteko kotona? Late, iso kiitos 200 eurosta. Joo, laitetaan, hei. Tän kauden jälkeen niin vedetään äänestys pystyy tuolla mun YouTube-communitissa sitten. Ja vähän puhutaan teidän kanssa, että millä jengiltä haluatte nähdä seuraavan franchise. Mutta vielä 100% fokus penssiin, koska hei,
Mitään ei ole voitettu. Job is not finished. Me ollaan 3-0, johdetaan Buffaloa konferenssifinaaleista. Me ollaan voiton päässä Stanley Cupin finaaleista. Voiton päässä. Onko se Stanley Cup tulossa? Jäsenet voi laittaa kannuja chattiin. Se on tulossa. On fiilis. Noin. Ja otetaan se sweepi tästä näin. Se olisi vakuuttava. Päästäisiin vielä ihan freesinä niihin finaaleihin. Saataisiin hyvä lepoaika. Toinen erä. Noin. Okei, Buffalo taistelee vielä. No mut Hughes, siis kuinka monta maalia Hughes on tehnyt? Ja meillä tällä hetkellä toimii YB ja AV molemmat. Me tuntuu, että me tehtiin AVllakin ihan törkeän määrä. Ollaan tehty pönttöjä tähän ottelusarjaan. 10 kellossa. 9. 8 minuuttia. Buffalo YVllä. 5. Pitäisikö jatkoajalle mennä kattoo? Meillä on kyllä, tää sarja on kyllä, no mennään, kyllähän meidän sarja, kun tää joukkue pääsee Stanley Cup -finaaliin, kyllä meidän pitää olla katsomassa. Ja siellä olisi se kannun nosto vielä. Mikä sen pokaalin nimi on, kun voittaa idän? Mä en kyllä muista nyt yhtään, mutta tiedätte täsmälleen, mistä mä puhun. Ja näin. Buffalo kotikentällä, laitetaan ne unille. Siellä on vielä kovan Tammenpään penkillä, niin eihän tämmönen nyt käy päin. Gunther. Laittaa sinne. Ja onko saman tien? Hughes ja Demidov tää. Joo, Buffalo. Ihan maansa myyty. Yllättävän, hei. Buffalo on saanut kyllä enemmän faneja hallille, mitä on saanut pitkään aikaa. Siellä on loppuun myyty stadikka. Ja Hudson, hyvä haku. Dahlin, Quinn, painettavaa, loistavaa Demidov, loistavaa. Älä päästä sitä sieltä. Hughes, viiva, Hudson. Yhtä päätä, Kulik. Jengi lentää. Nyt Augusti. Hoitaa loput. Hyvä Hudson. Ja toiseen suuntaan. Patelainen. On ollut vakuuttavana playoffiten tärkeitä maaleja. Jack Hughesille. Gunther. Ja Gunther. Hei lait. Tuli. Poverille. Power laidasta. Meillä on hei. Tiivis nyt. Thompson. Ei mene Augustinelle tuo. Mitä sä Augustin teet? Varmaanko torjuntoi vaan? Laitto tohon viereen. Hughes. Noniin. Ja menettä. Mitä Augustin duunaa? Olipa erikoinen. Bösser. Patelainen. Ja Pate. Heittää syvä. Onks meillä lukkoja siellä? Hughes pelannut 5 minuutin vaihon jatkoa ja alku haluu ratkaista. Ei, Quinn. Tarvittais vaihto nyt. Fressi jäijä. Quinn alueelle. Bensonille. Byram. Benson. Hyvä Augustin. Iso koppi. Buffalolle ei oo viimeistelijöitä. Siellä oli nyt 80 overalle. Niillä on just tommosia, tiiäksä, Stadiliiga 3. divari rystyratkaisu maaliesta. Hyökkäspä aloitus. Iso. Lambos. McAvoy. Hagens. Ja näkyyks vähän jännitys? Näkyy, että ollaan maalin päässä Stanley Cup-finaaleista. Kokenut McAvoykin heittää seinille passia. Hagens. Hyvän näköisesti. Ja Järventiä. Loistava haku, mutta juppa. McAvoy menettää kiekon. Nyt painet vaan sinne. Mihalikille. Hagens ja one timer. Ei sittenkään tullut mitään. Mutta tää on nyt kiva tilanne olla tässä vaiheessa katsoa peliä 3-0 ottelusarja, jos ei mitään ressiä vielä. Tiedetään, että meillä on 3 chanssia, vaikka tää hävittäisi. Kyllä me sen levon kannalta halutaan tää voitto. Ja Järventiä. Loistava syöttö ja Lambo. Lambo ei paina. Benson. Quinn. Heittää syvä. Pyro. Laittaa Mihalikille. Mihalik menettää. Näkyykö Mihalikikin pelissä vähän tommonen pieni loukkaantuminen? Smolinski. Ampuu. Ja... Hyvä Augustin. No niin, nyt tarvitaan... Olisiko 3. kenttä? Onko Bösser tehnyt tärkeitä maaleja tähän kauteen? Oli muuten loistava. Siis Bösser oli paras mahdollinen haku tuon Jani Nymanin tilalle off-seasonilla. Loistavasti paikannut Nymanin 40 kaappia. Ei Bösser ihan samoin lukemiin päässyt, mutta kuitenkin tekihän se runkosarjassa 60-70 pistettä. 30 kaappia. Demidovia siellä! Lepää! Come on! Iso! Ensimmäinen loppuottelu! Ja näin, hei, Stanley Cup-finaalit. Kyllähän se nyt haisee ilmassa. Me ollaan siis vähän yli 20 minuutissa. Me ollaan tuhottu Devils ja Buffalo. Me ollaan tuhottu.
Se ekan rundin kirous, kun saatiin tapettua, siitä otettiin voitto, niin nyt joukko on kyllä valmis. 3-0 peli putkeen Devilsia vastaan. Ja nyt sitä 6, ei siis, mä vihaan tätä 6-7 juttua. Mä en edelleenkään mä vannon, että kukaan ei ymmärrä, mitä toi tarkoittaa. Ihan sama. Mä annan tän pilaa mun fiilistä. Törkeen nättiä. Hei, mä haluun nähdä... Hei, koskiks Hughes siihen pokaaliin? Mä en muuten kiinnittänyt nyt yhtään huomioon, kun mä katsoin vaan tätä chatin perseilyä. ei noita nyt tarvi poistaa tuolla. Ei koskenut. Noniin, hyvä. Hyvä, ettei koskenut. Loistava. Joo, ei saa koskea. Ei saa koskea pokaali. Näin. Ja nyt. Stanley Cup -finaalit. Kuka siellä on vastassa? Oli Dallas tai... Eiku Chicago. Oi. Aika herkullinen. Ja Martin St. Louis. Haluaisimme päästä Stanley Cup -loppuotteluihin tällä kaudella. Ja olemme tehneet sen. Joukkueen valmis kilpailevaan mahtavammista palkinnosta. Just näin. Ja johdon asenne. Kaikki nousee ihan maksimiin. Eli me saadaan vielä... Siis joukkue saa vielä lisää virtaa tästä, että me päästiin Stanley Cup -finaaleihin. Mutta Chicago Blackhawks vastassa, joka voitti 42 peliä runkosarjassa. Okei. Katsotaan nyt Chicagon ne on voittanut 6 Calgaryn. Ne on voittanut 7 Seattlen. Okei. Ja 4-0 Dallasin. Mielenkiintoista. Nyt mennään katsoa Chicagon roster. Edelleen me ollaan vältytty loukkaantumisilta, joka on kyllä ihan käsittämättömän iso juttu. Chicago Blackhawks. Siellä on... siellä on nää, joo. Connor Bedard, tämähän on joku 99 jo. 97. Ihan käsittämätön. Kaveri on ollut pistepörssin top 5 niin kuin varmaan joka kaudella tässä franchisessa. Sitten tää Fedorov varattiin ekan vuoden draftissa ensimmäisenä. Ei ihan generoima prospekti. Katsotaan kausitilasto. Tää on siis ihan samanlainen äijä. Tehnyt ihan käsittämättömän määrän tehoja. Tää on niinku kaksikko, mikä pitää estää. 297. Joo. Mennään kattoo toi rosteri. Mielenkiintoista. Mä haluun kanssa katsoa, miten meidän pelaajat on pelannut. Ennen kuin mennään eteenpäin. Hughes. Laitettiin Sebastian Aho pois jengistä, laitettiin Hughesille C-rintaa. Niin Hughes on kyllä osoittanut tällä kaudella olevansa se arvoinen. 130 pistettä runkosarjassa, 21 pistettä. Pudotuspeleissä ekan 3 rundia. Ja Patelainen, hei, 13 pistettä. Tulee joukkueen, 5. paras pistemies pudotuspeleihin. Hyvä Pate. Loistavaa, hyvää tekemistä. Ja siis eihän tässä joukkueessa. Katsotaan se epäonnistui. Ketkä ei ole oikein playoffeissa suorittanut. Pontus Holmberg, 2 ottelu, 1-2, joo. Helenius, itse asiassa mies, joka loukkaantui, -2, 1+1. Laitetaanko se tästä takas jengiin? Joo. Mun mielestä Fedorov ei ihan generoima. Se oli kuitenkin ekan vuoden drafti, että voi olla, että se ei oo, mutta voitte kertoa. Okei, mut sit mennään katsoa Chicagon rosteri. Mut Chicago kuitenkin vaan 42 peliä voittanut runkosarjassa. Mutta runkosarjan playoffit on asia erikseen. Siellä on Fedorov, Bedard, Nazar. On kova, siis käsittämättömän kova ykkönen. Kyllähän tää näyttää siltä, että tää ykkönen pitää kiinni. Ja niin kuin meidänkin jengi kattoo, nää franchisessa EA arvostaa joukkueita, jotka on nimenomaan top heavy. Eli jos on 1-2 niin kärkikenttää, sillä syvyydelle ei ihan yhtä paljon tee, kuin mun mielestä vaikka pitäisi. Miten niin pitäisi olla merkitystä. Kakkoskenttä, ihan tommonen perus OK. Kolmosessakin on 84. Pluskemioitahan me ei nähdä. Pakisto. Niin, no tasaisempi kuin meillä, mutta niillä ei ole semmoista taraa täällä kuin Hudsoni. Kukas siellä on maalissa? On tää paljon parempi joukkue kuin Buffalo Sabres. Spencer Knight 86. Okei, mä sanoin, että tää on aika... Niin, tää on tämmönen aika perus hyvä joukkue. Mutta ei oo mikään tykki Chicago kyllä vastassa. Ei oo mikään tykkiengi vastassa. Ja mennään nyt katsoa ennen ottelusarjaa. Onko Chicago voittanut tällä kaudella tai tässä franchisessa Stanley Cupia? Ei ne kyllä oo. Mä en itse asiassa varmaan nyt näe sitä tässä välissä mistään, mutta... Joo, mä kyllä muistelisin, että ne ei oo. Mä todennäköisesti muistaisin, jos ne olis. Eli molemmat joukkueet etsii ensimmäistä Stanley Cupia pitkään aikaa. Kaksi ikonista joukkuetta.
Ja näin. Samuel Helenius voi pelata seuraavassa ottelussa. Mä jätän sen Heleniuksen penkille. Se oli pelannut huonot playoffit, niin annetaan se olla healthy scratchi nyt. Game 1. Ja hei, veikkauksia chatti. Paljon päätty. Onks tää Chicagon kannu? Nostaaks GM Tammenpää toista kertaa ikinä Stanley Cupia? Torontossa me saatiin se Stanley Cup. Mutta Helsinki Northern Lights ei Stanley Cupia. Montreal Canadiens ei Stanley Cupia. Chicago Blackhawks ei Stanley Cupia. Ja nyt olisi Pittsburgh Penguinsilla. Nyt olisi sauma. Ensimmäinen erä. Kamo. Stanley Cup finaali. Jengi arpoo tiukkaa sarjaa chatissa. 0-0. Toinen erä. 2-0. Connor Bedard ja Lohrei. Me ei haluta antaa nyt Chicagolle oikeasti tätä ensimmäistä peliä. Kamo. Minuutti kerralla. 31 vedot. On tiukkaa matsia. Siis Chicagolle, kaikista joukkueista Chicagolle, coachille ja Bedardille, siis ei vaan pysty. 10 kellossa. 7 minuuttia. 6. 5. Kamojalla on ihan törkeen iso pönttö ja mennäänkö jatkoajalle. Game 1. Siis mikä statementti nousta tohon loppuun ja pakkohan tätä mennä katsomaan. Ei auta. Ihan pakko mennä katsomaan. Noniin, sitten. Onkin mielenkiintoinen tilanne. Jatkoaika. Tällä finaalit ja Game 1. Joku kysyy, että miksi et voi enää laittaa lyhyempiä videot näistä Bioprosta. Ei oo aika. Se on rehellinen vastaus. Mä teen nykyään kaiken ite, niin ei oo aika. Haluu tehdä muutakin kuin olla vaan koneella päivät pitkä. Mä en kerkeä mitään muuta kuin pelaa ja editoida, jos mä laittaisin vielä videoit näistä ja kun ei pystyisi pelaamaan IRL-lätkä. Ei vaan riittäisi aikaa. Nasar. Ja sieltä Hughes. Demidov. Viiva ja Nasar. Katko. Kuka nousee esiin? Bedard. Tai ykkönen. Kun me saadaan Chicago ykkönen hiljennettyä, niin se on siinä. Tutter. Hughesille. Hughes, come on. Meidän kapteeni. Heittää syvä. Onks meillä lukkoa sen? Andre. Nasar. Andre. Hieno Demidov. Hyvä katko. Mut nyt siellä on kolmoskenttä Chicagolle. Ei pitäisi olla mitään hätää tällä hetkellä. Mä en halua nähdä maaleita sarjassa muuta kuin Chicago ykköskentältä. Hieno katko. Noniin. Ja Patelainen. Onko meidän kolmoskenttä? Demidov. Pelaa pitkää vaihtoa. Demidov voisi mennä vaihtoon. Mitä se kikkailee viivan päällä, kun on vaihto kesken Demidov? Ei. Kuka? Mikä muuvi, mut törkeä iso koppi Augustilla. Patelainen. Mitä Demidov oikeasti? Noilla otteilla mennään vilttiin. Nyt hei Demidov, nyt tarvitaan, nyt siis ihan käsittämätön. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Rosen. Ja Patelainen vieläkin. Pate, nyt jalat liikkeelle Pate nytte. Pate. Et menetä sitä siihen Pate. Miet. Peinille. Ja kaikki lähti Patelaineen menetyksestä. Hyvä Augusti. Iso. Ritchie. Iso joukkueen uhrautuu. Stanley Cup-finaalit niin kuin pitääkin. Rosen. Laittaako purkuun? Laittaa Josepille. Josep vetää, mut ei. Ei uppo. 12 minuuttia. Tarvitaan uutta miestä. Kakkoskenttä. Otetaanko vaihto? Pate! Loistava ja Bösser! Hyvä on ja Spencer Knight torjuu. Hyvä paine. Hei, nyt me laitetaan meidän freshi kakkoskenttä. Eli kakkonen tosta ja kakkospakkipari. Ja näin. Nyt on sauma. Kai nyt kun vaihdot kesken Demidovin hyökkäyksen vaihtaa kenttää. Hei! Mihalik! Ei laita! Demidovin pitäisi lukea tilanne ja laittaa kiekko syvää. Ja Connor Bedard. Mitä sä kattelet siellä? Oi. Bedard saat seteli. Noniin. Tärkeä aloitus. Ja Hages. Iso voitto. Mihalik. Laittaa rystyllä ohi. Järventie. Järventiekin pelannut kyllä hyvän kauden. Hagessi. Ollut yksi playoffien parhaita. Laittaa Mihalikille. Mihalik oli kyllä ihan lottovoittohaku trade deadlineilla. Kattokaa nyt mitä duunia se painaa tuolla. Tarvitaan riisto nyt. Villeneuve. Boucher.
Hemming tulee. Mihalik. Hagens. Hagens nostaa. Hagens. Laidasta. Oisko takaviisto? Ei löydä. Mihalik. Tää on loistavaa vaihtoa pelaa kakkonen. Ja mihin toi McAvoy on ihan washed äijät. Siis McAvoyn pitäisi olla eläkkeellä. Mitä se tekee tässä jengissä vielä? Ei. Saakeli. Kaveri huonontunut joku 10 overallia kaudessa. Tienaa 15 milliä kaudessa. Siis kuvitelkaa nyt, kun mulla olisi toi 15 milliä vielä. Niinku viimeiselle kaudelle aukeaa vielä McAvoyn palkkakatosta 15, tai cap hitistä toi 15 milliä. Siis ihan käsittämätöntä. Vähän niinku turhaa palkkatilaa tällä hetkellä. Ja mitä toi Sundström tekee, Federov? Nyt on paha, Federov, Bedard. Mut ykkönen vastaa ykkönen, melkein on ykkönen. Gunther. Vähän täytyy kyllä McAvoylle antaa propseekin, että on se pelannut ihan hyvin, vaikka overall on laskenut. Federov laittaa Bedardille. Iso niitti. Sundström. Hudson. Nostaa. Laittaa Guntherille. Gunther ampuu. Ei uponnut. Kuka ratkaisee sen ensimmäisen pelin? Ja nyt hei! Nyt on ylivoima. Laitetaan kakkosyyve. Ketä meillä oli mun mielestä Patelainen. Pelasko Patelainen kakkos- vai ykkösyyveitä? Meillä on kakkosyyveitä. Meillä on Koivunen, Hagens, Bösser. Meillä on McAvoy. Joo, kyllä tää selkeästi kakkosajat nyt askis. Meillä on aika paljon. No, ei mitään. Kakkosyyve tekee Koivunen. Pitää luottaa Bösser. Loistava haku. Bösser teki kuitenkin 30 maalia runkosarjassa. Täälläkin on hyvin maalintekijöitä kakkosyyve. McAvoy. Mihalikille. Ja Mihalik laittaa sinne Bösser. Bösser on selkeä meidän ykköstykki tässä kakkosyyvässä. Hagens. Ja Hagens. Vähän huono haku nyt. Kunhan ei Aavela ratke. Ja syvä. Aikalisä ja ykkönen. Oisko pitänyt? Totta. Mä en nyt yhtään miettinyt. Joo, hei, vaihdetaan ykkösyyveen kentällä. Koivunen lähtee hakemaan. Ja syvä. Joo, ykkösyyveen vähän hapoil nyt, mutta kyllä siellä on niinku suht freshia äijää kuitenkin. Rahantuloa ei voi estää. Demidov! Mitä sä syötät vielä? Ei tää Demidov on ihan neppimies. Late, iso kiitos 8 eurosta. Demidov menettää eka jatkoja alussa kiekko sinisen päällä ja syöttää 2-0 hyökkäyksestä. Pitää, niin kakkosyyvä. Nyt olisi pitänyt ehkä ottaa se aikalisä, mutta meillä on täyspaine kyllä. Siellä on veska ja hapoilla. Joo, ei saa ottaa missään nimessä tähän paikkaan. Mikä säijä tää? Ai tää on tää Federovi. Oho. Koivunen. Alueelle. Nyt tarvittais vaan aloitus, niin nyt mä voisin ottaa se aikalisä. Saadaan ykkönen. Meillä on vielä 40 sekkaa YV. Pakko täällä YV:llä on ratkaista, hei. Ihan pakko. Ei siis. Siis täriseeks teillä? Ootteko te valmiit tähän finaaliin? Noin, ja syötetään. Ei voi 2 metrin syötöt mennä. Ei voi 2 metrin syötöt mennä 3 metriä ohi. 20 sekuntia. Lohre. Hieno Hagens. Noniin. Sitten tarvitaan ykkösyyveä. Meillä on 15 sekkaa. Ei kyllä varmaan riitä. No Demidov nyt paikkaa virheessä. Demidov ampuu. Nyt sä vedät sitten, kun läpäristä vedä. Ja Gunther menettää oikeasti. Meillä oli 2 minuutin YV. Chanssi ratkaista eka Stanley Cup-finaali. Ja tää oli se, mitä me saatiin aikaiseksi. Ja toinen, okei, nyt otetaan boksi. Connor Bedard. Siis Bedard sulaa ihan täysin isolla hetkellä. Ja mikäs koutsi tää on? Tää on eri koutsi, mitä mä oon tottunut Chicagosta näkemään. Onko Dan Muse jopa? Hei. Se oli meidän eka koutsi tässä franchise-moodissa. Se on mennyt Chicagon penkin taakse. Mitä vastakkainasettelua, mitä draamaa. Ja ykkösyyve. Nyt olis. Ja sit tai. Is it time? Is it time? Is it time? Is On it? se oltava. Joo, näytti Dan Musilta. Niin totta, Facebook, totta. Noniin. Tärkeä aloitus. Kyllä se ei oo meillä ei oo parhaita äijä näihin aloituksiin. Sebastian Aho oli meidän paras aloittaja. Se kesällä jouduttiin luopua Sebestä, ei ollut palkkakatos tilaa. Ja näissä se ehkä näkyy. Tietyissä erikoistilanteissa, tietyissä aloituksissa.
Hudson. Mut nyt on ykkösyyve ihan freshinä, mut silti nämä syötöt menee ohi, siis oikeesti. Ne voi 2 metrin syötöt mennä 3 metriä ohi. Ja Patelain, ei pidä viiva. Mut meillä on minuutti 30 aikaa. Hudson. Laine. Pate, Hudson, Demidov, Gunther, Hughes. Meillä on kaikki ykköstykit täällä. Laitai Hughesille. Hughes, Demidov. Ei Demidov vetää jollain rystyllä. Missä on maltti? Ja toiseen suuntaan. Reikel kiinni siinä Augustin. Iso koppi. Ei saa kyllä ikinä mennäkään toi, mutta joka torjunta on tärkeä. Pakko antaa kakkosyveelle. Ei toi ykkösyveen saa mitään aikaa. Mä itse asiassa vaihan katsotaan kakkosyveen. Laitetaanko sateenvarjo? Joo, lähdetään katsoa. Jengi rupee pyörittää sateenvarjolla, jos menisi vähän paremmin. Koivunen. Kato! Koivunen, millä muuvilla? Onko Ville Koivunen? Isoilla bossilla tuli ratkaisee, mut ei. Hemmi toiseen suuntaan ja syvä. Tässä. Joo, Hagens taitaa olla paras aloittaja tällä hetkellä, oot oikeas. Mut mitä toi Hagenskin duuna? Oli alkuplayoffista meidän paras pelaaja. Onko vähän hidastanut tahtia? Hagens, hyvä haku. Ja Bösser! Ei, mene. Siis meillä on 2 YVtä. Me ollaan 3,5 minuuttia pelattu YVllä ja onks meillä yhtään semmoista oikeesti A-luokan tonttia? On pari semmoista OK chanssiä, mutta ei mitään huikeeta. Koivunen. Kuka tän ratkaisee? Hagens! Ammu! Pitää siis jostain näistä paikoista on pakko pystyä tehdä. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Ja Bösser heittää syvän noin. 2 YVtä käytettiin ja kummastakaan ei tehty. Nyt ei tää... Me ollaan hävitty tää peli. Hagens. Nyt! Ei, ja laittaa siihen. Ja Conor Bedard pääsee jäähyltä kiinni. Bedardia kiinni nyt. Kuka Hemming tätä ei ratkaise kyllä. Ei noin mene Augustinella. Ja tää oli kyllä... Siis YVt oli siis aivan täys farssi. Tämähän on totaalinen farssi. Demidovkin oikeesti. Kyllä Demidovi... Jos tää peli hävitään, niin Demidovi kääntyy katse. Korsinski ampuu, olipa pahan näköinen kuti. Miten täällä on... Chicago pääsee ensimmäistä kertaa 5 minuuttia meidän alueelle ja koko jatkoajan parhaat chanssit siinä. Hudson. Hughes. Jack Hughes. Mitä? Tuleeko tanssia? Aika kivan näköisesti. Demidov. Meneekö? Ei. Ei mene. Oli hyvä mahis. Frondel. Luongo. Hyvä Augustin. Noniin. Vedot 55-44. Hyvin pelannut kyllä molemmat maalivahit. 25 sekkaa erää jäljellä. Pitää olla hereillä. Meillä on Jack Hughes vastaan Bedard. Kumpikaan ei ole mikään parhaat aloittajia. No ja Hughes hävii. Olisi pitänyt laittaa joku eri kenttä tähän puolustuspaalutukseen. Tää menee coachin piikkiin. Hughes voisi tehdä. Onko vastahyökkäys maali? Gunther. Menettää se. Laittaa Bedardille. Bedard. Federoville. Kiinni. Se on siinä. Villeneuve, iso koppi. Ja mennään toiselle jatkoajalle. Kyllä. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Live-alus näytän kokoonpano, jos haluatte nähdä. Toinen jatkoaika. Chat. Maalintekijä veikkaukset. Kuka ratkaisee? Onko Conor Bedard? Onko Federov? Onko Patelainen? Onko kuka se tekee? Andre. Augustin. Ottaa vakuuttavasti. Ei oo syystäkin kaksinkertaisesti Vesna voittaja. Demidov. Lundström. Gunther. Ei, kyllä mä laitan nyt jotain muuta kenttää kentälle kuin toi ykkösen. Toi ykkönen ei vakuuta mua yhtään, Hudson. Joo, meillä on No ei se nyt meinaa, että ja pitää kiekoili luistella, jos meillä on äijät vaihossa. Jumalautaa. Ei. Siis... Mä en sano mitä. Rosen. 3. kenttä. Siellä olisi Sundström. Bösser! Ei laita. Siis Bösser on ollut kyllä vaarallisin pelaaja meidän Lyvel. Federov. Kiinni se 97 overall. Mutta ei oo päässyt yhtään mihinkään. Meillä on äijät iskussa. Ja Patelainen. Laittaa omi. Mikä jatkoaika? Bösser. Pate! Laita nyt Pate! Ei, ja yrittää ottaa jäähyä vielä. Bedardi, no niin.
Ja Chicago 1 päästetään tulee. Mutta ollaan hyvin pysynyt DJ, mä kutsun Connor Bedardin DJ:ksi, Järventie! Connor Bedard on hyvin pysynyt aisoissa. Ykköskenttä, kakkospari. Ihan nyt by the way, mä siis en kerkeä livettää yli 2 tuntia tänään. Se voi olla, että tää franchise loppuu 9 kauteen, mutta jos tää loppuu Stanley Cupiin, niin sehän olisi hyvä tapa lopettaa. Demidov. Yes! Gunther. Kamo, täällä on niin tää on niinku, mietitään pelaajien henkistä kapasiteettia tällä hetkellä. Siis se, että johdettais 1-0 versus, että ollaan 0-1 häviöllä ekan pelin jälkeen. Me ollaan pelattu siis täällä 90 minuuttia jo, se on iso switch. Lohrei. Yes! Nyt! 130 pistettä runkosarjas! Come on! Ja siellä lepää. Jack Hughes sen ratkaisee. On se. Hyvä jätkä! Ja yksi kiinnitys. 3 vielä. Mikään ei ole ohi, mutta Jack Hughes törkeä hyvällä hanolla ja joukkueen kapteeni. 60 vetoa. Olihan tää nyt ansaittu voitto. Ihan oikeasti. Spencer Knight seiso päällään tuolla. Hyviä koppeja kanssa Augustinelta. Ja oli hyvä viimeistely Hughesilta. Upea nähdä. Ja näin. Ensimmäinen peli. Voitettu Chicagosta. Siis 2-0. Me oltiin häviöltä tätä ottelusarjaa ja vielä nousti. Ihan supertähti. Supertähti on aina mun kontenteissa. Kaikki vaikeustasot. Ensimmäinen erä. Kaikki mennään mahdollisimman vaikeana. Ei nää Stanley Cupit ilmaiseksi nouse. Toinen erä. 6-3, mitä? 9 maali erä, herran jestas. Hagens painaa hattutempu. Järventie Gunther. Nyt oli Hagens sit käsittämättömän iso. Mikä statementti? Hattutemppu yhteen erään. Ja 3 maalin johto. Näin. Siis kuvitelkaa nyt, jos me ei oltais tehty tuota comebackia äsken. Sarja olisi 1-1 Chicagoon mentäisi. Chicago olisi varastanut kotiedun, mut näin vaan. Pittsburgh Penguins nousee 2-0 ottelusarjas johtoon. Hemming. Ei nyt suleta tätä. Ei mitään hätää heijät. Maltti vaan sinne omi. Minuuttiko ja näin. Ja se on siinä. 2-0 ottelusarjan johto. Nyt ollaan lähellä. Siis nyt ollaan lähellä. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. It is. Kattokaa nyt tilastoja tuolla oikealla. Me ollaan tehtyjen maalien keskiarvossa playoffeissa ensimmäisenä. Päästettyjen maalien keskiarvossa 1. Mä sanoin, että me ollaan hyökkäyspään jengi, mutta ollaan me nyt enemmän näköjään puolustuspään jengi. YV1 ja AV5 siis. Tää on ihan käsittämätön nippu tällä hetkellä. Ihan käsittämätön nippu. Kunhan ei kukaan loukkaannut, pitää koputtaa tohon noin. Ja Gunther saman tien. Onko? Noniin. Oli jo puhumassa viipistä, mutta ehkä mä nyt lähden liikaa asioiden edelle. Ensimmäinen, no siis täällä tapahtuu koko aika. En mä kerkeä simuloimaan. Mennään tää eka erä. Ja 2-2 kyllä. Brindham, mikä säijä tää oli? Ei Chicagon kokoonpanosta kyllä tommoista tyyppiä muista, mutta 2-2. Aika isomaalinen ottelusarja ollut tähän asti. Ja Charlie McAvoy. En turhaan maksa 15 milliä Charlille. Pyörittää ja Connor Bedard. Nyt on Bedardkin herännyt tähän ottelusarjaan 3-3. Maaleja tulee ovista ja ikkunoista. Viihdyttävää peli ollut. Ja näin. 3. erä. Kamo, siis nyt mietit. Joo, kyllä. Mut siis mietitään tätä tilannetta. Mietitään oikeasti tätä tilannetta. Ja kuinka tärkeää tää erää. 3-0, jos me päästäisiin Stanley Cup-finaaleissa johtoon, eihän tätä suleta. Eihän tätä voi sulaa. Ei millään tavalla. Joten. Mut 2-1 sarja on taas auki. Seuraava maali. Voi olla jopa Stanley Cupin ratkaiseva maali tietyllä tapaa. Koira kiinnostuu, kun kannu tulee. Jep, Kerttu tietää. Mennäänkö jatkoajalle? Mennäänkö oikeesti taas? Kyllä me mennään. Se on pitkän kaavan kautta joka kerta. Toinen jatkoa. Kyllä on tiukka sarja. Nyt nämä jatkoajat tulee ratkaisee, että ketkä nousee isoilla hetkillä esiin. Jack Hughes nousi Game 1. Connor Bedard ei noussut. Nyt ollaan Chicagossa kuitenkin.
Pittsburgh johtaa 2-0 Stanley Cup-finaaleja. Nazar ei voi heti ratkaista. Wow, Sundström. Gunther. Hyysille. Hyys. Ei tää. Ei Federov kiinni, nyt se on nopea äijä. Hudson. Demidov. Ampuu. Ei sentä. Chicago-fanit on kyllä aivan innoissaan. Ja mikä farssi sieltä ja Hyys. Demidoville. Demidov. Jack Hughes laittaa Guntherille. Demidov ei laita. Toiseen. Nyt on vähän kiire omiin kyllä. Tarvitaan vaihtokin. Federov. Ampuu. Nazar. Joo, ei ollut. Tämähän on totaalinen farssi. Me ei oltu hereillä Chicago 1:n kanssa. Ja sieltä. Chicago kipuaa takas tähän ottelusarjaan. Tää oli ikävä häviö. Katsotaan mitä tapahtuu. Federov ampuu viivan jälkeen. Menee kulmaan. Tulee nälkäisesti sinne. Milloin Chicagolla on muuttunut nämä fontit näistä? Tai noi keltaiset? Niinku numeroissa noi keltaiset viivat. Onpa outo. Hudson. Joo, hyvä paine. Vähän hätäisesti Hudson painaa Nazarille ja Hudson löytää Federovin ja... Ei vaan. Sundström ei kerkeä reagoimaan ja siellä lepä. Paineen alta ei pakit pääse pois. Vaikka oli ykköspari. Noniin. Sitten. 4. peli Chicagossa. Joko Chicago tasoittaa ottelusarjan 2-2, tai me otetaan 3-1 kiinnitystä tähän ottelusarjaan, joka sekin nyt olisi ihan käsittämättömän iso. Finaaleja mennään. Nyt ruvetaan mennä kyllä minuutti kerrallaan. Ruvetaan elää niin tärkeässä hetkessä tätä ottelusarjaa. Kamo. 10 pelattu 0-0. YV Chicagolle. Se on paha, kun ne Bedardit ja Federovit päästetään YV. Kyllä kertoo Bergoin. Toinen erä. Jotenkin GM vähän ehkä oletti tätä. Jännittynyt tunnelma. Ei vaan voi olla siis. Siis Stanley Cup ei voi kiertää. Nyt on. Tää on se jengi. Tän on oltava se jengi nyt. 2-0 johettiin finaaleja vielä. Siis me ei miten. Tätä ei saada sulaa ja Chicago YVllä. Viimeinen erä. Ja Gunther. Kamo. 14 minuuttia. Ja miten, kuka ottaa koko ajan jää? Kuka siellä ottaa jäähyä? Nyt mennään kattoo. Patelainen 2+2, hei. Ei mennä taas jatkoajalle. Ei voi olla totta. 4 minuuttia. 3. Ja Korsinski. Mä menen kattoo, päästäänkö me tasoittaa viimeinen minuutti. Viimeinen minuutti. Chicago on tasoittamassa Stanley Cup -finaaleja 2-2. Joo. Noniin, kamo, mutta ei mitään. Big boys need to be big boys. Nyt jos ei koska. Big boys need to be big boys. Kamo, me tarvitaan tää, mäkä voi. Siis Chicago 47 veto, niin on 20 kutia enemmän kuin meillä. On pelannut paremmin kuin me. Hagens. Järventie laittaa siihen, oli kyllä hyvä tontti, mutta ei me. Nyt ykköskenttä, meillä on täys paine vielä. Nopea vaihto ja ykkönen kehi. Hyvä Sundström. Pitää voittaa toi irtokiekko, ei voi Hemming päästä. Iso koppi Augustin, pitää jengiä pelissä mukana. Pitäisikö ottaa aikalisä? En tiedä. Joo, otetaan aikalisä. Mietitään ketä me halutaan tonne kentälle. Täältä Hagens, Laine, Mihalik. Ei kyllä mä Demidov on ollut farssi. Mä heitän Hagenskin ollut kyllä. Mä heitän Pate Laineen viivaa itseasiassa. Mä heitän Hagensin laitaa. Hagens on parempi sentteri kuin Hyyssi. Aloittaa, mä laitan Hyyssin laitaa. Ja sitten mä laitan Hudson. Ja sitten mä laitan Pate Laineen tänne viivaa. Niin ehkä se vois käyttää sitä vetoa, jos me saadaan pyöritysaikaa. Näin. Näillä tää nyt ratkaistaan tää homma. Sitten. Hagens, nyt on sun elämässä tärkeä aloitus. Vastaa Connor ja Bedard voitto. Nazar. Lohrei.
ampuu Augustinen. Me tarvitaan aloitusvoitto. Nyt kun olisi se Sebbe Aho jengissä, ei se Haagensi. Mä luulen, että Berardi on parempi aloittaa kuin Haagens. Joo, tää on viimeinen jakso Pens Franchise. Nyt, kamo. Kamo. Haagens. Guntherille. Gunther. Patelaineelle. Patelaine. Laittaa Haagensille. Haagens. Haagens. Menettääs. Nazar. Laidasta sisään. Ja se ei kyllä riitä enää. Ei riitä aikaa enää. Oli surkee viimeinen minuutti. Vieläkö jos Gunther saisi jonkun... Ei se... Siis eihän me saatu edes tilannetta tonne. Ja Chicago Blackhawks kahden thrilleripelin jälkeen tasoittaa ottelusarjan 2-2. Ei tuu helpolla tää Stanley Cup. Sarja 2-2. 2 voiton päässä Stanley Cup. Se on niin lähellä. Se on niin lähellä, mutta niin kaukana. Mä mietin, pitäisikö tästä tehdä jotain muutoksia. Pitäisikö jopa laittaa Helenius jotain fresheyttä tänne. Miten Stranges on pelannut? Stranges. -2. No joo. Laitetaan Helenius. Se on meidän muutos nyt. Helenius. Se jengi tunteekin Heleniuksen enemmän. Neloskenttäisä plus-miinuksessa miinusta, niin otetaan Helenius askiin nyt. Ja sitten 5. peli Pittsburghissa. Me ei haluta mennä Chicagoon niin veitsikurkulla. Tää on pakko voittaa tää peli nyt. Tää on teidän Hughes, Laine, Paate. Tää on kaikille teidän elämän tärkeä peli. Me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Nimenomaan voitto tai kuolema. Meillä ei kukaan pelaa tässä. Joukkueessa voittanut Stanley Cupia ja sieltä mennä. Tää olisi kaikille meidän jengissä ensimmäinen. Eihän mäkään voikaan voittanut. Ei mun mielestä oo. Ensimmäinen erä. Mennään minuutti kerrallaan. Raikel yhteen. Kyllä Chicago on painanut kovalla prosentilla ja Demidov. Joku huuteli chatissa Demidov 2, mutta kyllä se painaa siellä. Törkeä iso maali nyt Demidovilta. Pate. Ai niin Pate! Niin joo, Pate ja Hudson voitti tässä franchisessa. Niin olikin joo. Oikein sä oot Montrealin kanssa. Jolle me hävittiin silloin 7. Mut nyt on katsojat jossain ihan muualla. YV, tehkää! Kamo! Ja Haagesilla toinen. Nyt. Chicago 14 laukausta, jengi on tullut valmiina. Heleniuksen laittaminen kokoonpano herätteli tätä nippua vähän. Ja Ritchie, ette sulla 2 maalin johtoon 3. erään. Itse vaan vielä kun Chicago on maalin päässä, nyt on paha. Ei se Bedardille 1 toe drag release sit keskeltä ja kiekko on uudessa. Hyvä. 10 kellossa. Me ollaan dominoitu tää peli. Nyt on YVkin sakkaa ja Bösser törkeen iso. Ja näin. Haagens vissiin finaaleissa 6 maalia. Haagens on ollut. Kakkoskentäsentteri. On ollut isäntä siinä. Ja näin. 3-2 me johdetaan ottelusarja. Se on niin lähellä. Chatti. Ratkeeko tää ottelusarja? Ratkeeko se Stanley Cup? Noni. Kamo. Oli tää tahti rupee paranemaan, niin täällä ruvetaan vaihtamaan äijää. Ei me... ei ruveta vaihtaa äijää. Big boys need to be big boys. Need to be big boys. Kamo. Is it time? Pulju. Tuu vielä heittää 1 moti. Nyt ei tarvita mitään musiikkia. Nyt fiilistellä. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Me voitetaan tää peli, niin Pittsburgh Penguins on Stanley Cup-mestari. Ja GM Tammenpää toista kertaa GM-uralla Stanley Cup-mestari. Ja alivoimalla Chicago... Ja Federon. Ei tää mene sinne 7. Siis ei tää mene sinne 7. Oh. Noniin, se menee sinne 7. Chicago 3-0 ensimmäisen erään. Oi. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Meillä on enemmän laukauksia kuin Chicagolla. Me pystytään kyllä tekemään 3 maalia 2 erää. On tää YV, siis... Kamo, Mihalik. 2 YV, nyt heitää YV. Siis YV oli 3 rundia liigan parasta. No ja Raikel, se on kyllä siinä.
3. erä. Mennään hitaasti vielä. Jos me saatais se nopea kavennus. YV. Ei. Kyllä Chicago on siis kotijoukkue on voittanut joka ikisen ottelun tässä ottelusarjassa. Me oltais 2 maalin. Jos me saatais kavennus vielä. Kamo 5. Olisiko? Patelainen! Nyt mennään kattoo. Patelainen kaventaa ja me ollaan maalin päässä. Ei voi olla. Voidaanko varastaa tää matsi? Hetkellä, nyt mietitään millä painolla me halutaan nostaa se Stanley Cup. Me mennään kultasilla askiin. Me ei mennä pelleilemään. Me mennään kultasilla. Kokko maali. Mä luulen, hei, coach on vaihtanut kokon siihen ekaan. Coach on vaihtanut koko eka erän jälkeen. Se on hyvä muuvi coachilta. Siis se on hyvä muuvi. Kokko on ihan Augustin nimi 3 maalia eka erää. Se on... Piti herätellä. Mä katon nyt, että... Mä pidän kokon. Joo, se vaihtaa se Augustinen itsestään sinne takaisin, jos mä en pidä. Mä pidän ton kokon maalis. Ehdottomasti. Ja se on saanut tän... joukkueen tähän pisteeseen. Tai niinku tässä pelissä siis. 1 maali vaan mennyt eka erän jälkeen. Hudson, he menee vaihtoaitioon. Nyt on fyysistä peli. Sundström. Rosen. Laidasta. Rosen. Pössy! Ei laita. Rosen, Pate! Ei, Pate, kuteja sinne. Federovi. Vitsi toi, kattokaa, toi Federov on pikkasen nopea äijä. Kokko, musta kiinni nyt. Hyvä! Hienosti. Ja sitten. Andre. Villeneuve. Bedard. Hudson. Laidasta. Viimeinen minuutti jo, kyllä. Pitäis saada timeoutti nyt jotenkin. Sundström. Rosen. Bedard. Laidasta. Ja Frondel. Connor Bedard. Meidän on pakko saada tää kiekko nyt pois täältä. Ihan oikeesti. Noniin, Rosen. Me tarvitaan nopea vaihtaa uutta miestä. Rosen. Demidov. Villeneuve. Luongo. 20 sekuntia. Ei, me ei saada yhtään mitään tässä lopussa aikaan. Joo, pakko ottaa veska pois, en mä tiedä, 13 sekuntia. Vihul kiekko, veska pois on kyllä tilanne. 10 se, kamo, 8, 7. Hagens, ollut törkeä iso. Hagens, 3 sekuntia. Ja Jack Hughes! Mitä? Miten se tulee sieltä viimeisen sekunnilla? Mitä? Uskotteko kotona? 2 sekuntia aikaa! Ja Jack Hughes, miten se tulee sieltä? Joukkueen kapteeni Frondel, mitä siellä tapahtuu? Ja Hughes, ihan käsittämätön maali. Siis, mitä helvettiä? Absolute cinema. Oh my god. Ja me ollaan jatkoa ja päästä Stanley Cupista. Ja joukkue. No aika pienet on reaktiot. Huhhuh. Oi. Mä melkein säikähdin kun kiekko meni maaliin. 0,5 ajassa 20.00. Jack Hughes tasoittaa ja 3 maalin takaa. 3 maalin takaa. Game 6. Chicago, sulannut aivan täysin tän matsin. Ja me ollaan maalin päässä. Come on. Jack Hughes. Gunther. Jack Hughesille. Hughes ratkaisee! Demidovi! Mitä? Ei mene! Hughes! Come on, tää on pakko olla se. Tää on pakko olla. Easy time. Ei. Ai niin, meillä on Kokko maalis. Saakeli. Okei, nyt kakkoskenttä. Nyt pitää Kokkosen räpylä heilua sitten. Mulla ei oo ihan samanlaista tuottoa suhun nimittäin kuin tuohon Augustille. Bedard! No ei me nyt.
Siis ei jumalauta. Ei jumalauta. Ja Conor Bedard, Chicago juhlii. Mitä helvettiä. Bedard voittaa Lazar kulmasta. Mitä? Kellä jää se Bedardi? Ei sul voi jäädä Conor Bedard auki tohon. Meidän Lamborghini. No ja. Kokko ei saa mustaa kiinni. On se kyllä. Ei mitään hei! Ei mitään! Ei mitään! Ootteko te valmiita? Ootteko te valmiita? Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Helposti meni. Niin. Vähän tää ratkee. Kyllä mä sanon näin, että tää on... Mulla ei oo aikaa vetää tässä jaksosta viimeistä kautta, ellei me vedä jollain ihan supervauhdilla. Tää on tän franchise modin viimeinen jakso. Tai viimeinen ottelu. Onhan tää nyt jotenkin sopivakin. Onhan tää nyt sopiva. Tällä jengillä jos ei millään. 2 President's Trophy putkeen. Game 7. Me johdetaan finaaliin 2-0. Sviipataan konferenssifinaalit. Onks tää joukkojen valmiina? Ootteko te valmiita? Tää on teidän elämäni tärkein ottelu. Lainen näyttää esimerkkiä, Hudson näyttää esimerkkiä, Jack Hughes näyttää esimerkkiä. Augustine. Nyt pitää oikeasti. Nyt pitää näyttää, miksi sä oot se kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja. Nyt pitää näyttää muutoksia. Ei me mitään ei tässä muutoksia tehdä. Ei tässä missään nimessä muutoksia tehdä. Kyllä tällä jengillä mennään. Ei me tässä vaiheessa olla muuttamassa yhtään mitään. Oisit varannut vikaa franchise-jaksoille. Joo, mä tiedän. Olis pitänyt. Tänään nyt on vaan tämmönen tilanne, että... Ja sit huomenna on toi MTV-live. Mutta... Niin. One game, one opportunity. To seize everything you ever wanted. Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Noniin, sit mennään. Ensimmäinen maali on aika tärkeä tässä ottelussa. Come on! Ja Brock Besser ensimmäinen maali. Noniin, come on. Game 7 me johdetaan. Stanley Cup on linjalla. Me johdetaan Game 7 maalilla. Nyt äijät. 9-2 Vitsi jengi on tullut ton motivaatiopuheen jälkeen. Ne on tullut valmiina tähän peliin. Ja 4 ei voi 4 skuti mennä sisään. YV Chicagolle, ei. Tää YV kestää näin kauaa. Sitten kun on 30 sekunnin simuloitu joku lahistalla. Ei tää oikeesti. Tää on ihan hirveetä. Ei tää ratkee näin. 3-1. Tehtiin vielä eka maali. Hei, nyt tarvitaan. Mitä me tarvitaan? En mä tiedä, mitä me tarvitaan nyt. Big boys need to be big boys. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. Bring something on the table. Kaksi minuuttia jäljellä toista erää. Mitä mä teen? Ei vitsi. Mennäänkö me katsoa toi 300? On se varmaan pakko. Mennään katsoa 300. Mulla on kuitenkin noin 5 minuutin erät, niin se menee suht nopeasti. Kyllä mä nyt haluan katsoa, miten tää joukkue nousee, jos nousee. Kamo. Tän takia mulla on nää 5 minuutin erät, että voi katsoa vähän pidempiä pätkiä silleen fiksusti.
Noniin, me tarvitaan 2 maalia viimeiseen erään. 2 maalia. Pystytäänkö me siihen? Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Bedard. Federov. Nazar. Tarvitaan nopeasti tähän erään maali. Nazar. Landström. Sundström. Jyys. Laidasta Hudson. Tää on kaikki lipumassa meidän käsistä. 2-0 johti ottelusarjaa. Ei, nyt ei mietitä oikeesti. Siis ihan Demidov. Gunther laittaa omaan päähän. Tähän lipu. Mikä mun franchise-jengeissä on? Mikä siinä aina on, että Game 7 pitää sulaa? Tää oli viime vuonna Chicagon kanssa ihan sama juttu. Tää on ollut tän koko sarjan ihan sama juttu. Demidov. Pate laidelle. Pate! Jyys! Tulisi melkein nyt mieli ottaa jo veska pois. Ei, Korsinski. Me tarvitaan se 1 maali. Rahantuloa ei voi estää! Nazar. Tämähän on totaalinen farssi. Älä muuta sano. Auki. Joo, kyllä se on siinä. Kyllä Chicago Blackhawks nostaa Stanley Cupia. Kaiken näköistä. Mä otan vielä aikan lisää, jos me saatais heräteltyä jätkiä, mutta en mä tiedä. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Noniin, ykköskenttä me laitetaan ihan tää... Mitä me laitetaan tänne? Kaikki peli, varhainen 3 ylhäällä, täyskarvaus, 1-2... Se haisi se Stanley Cup. Se haisi. Mut ei. Ei tullu. 13. Vielä joku pieni sauma voisi olla. Me noustiin kerran Chicagoa vastaan 3. Me noustiin Game 6 3 maalin takaa. Fakta on se, että viimeisissä peleissä on mennyt liian paljon omiin. En tiedä mistä johtuu. Järventie. Meillä on niin vähän aikaa jo, että... Muistetaan kuitenkin, että nyt kun ollaan pelissä kattonut, nämä vähän nopeampia nämä sekuntit. Meidän pitäisi ottaa melkein maalivahti jo pois. Raikel. Vikaminuutti on kuitenkin hidas. Hagens. Ja taas ykköskenttä. Ykköskenttä aski. Noniin, viimeinen chanssi. Hyys. Mä otan veskarin pois, kun päästään alueelle. Cairo. Laidasta. Hyys. Veska pois. Demidov. Cairo. Älä menetä sitä. Cairo. Noin, ja se on siinä. Noin, se on kyllä siinä jo. Noniin. Älä muuta sano. Mitä tää niinku 2-0 ottelusarja? 2-0 ottelusarja. Game 6 OT ja sulla on chanssi ratkaista. Tai et ratkaise. Tai et ratkaise ja tähän se päättyy. Tähän se päättyy. 5, aivan totaalinen pannuka. Tehtiin vielä eka maali Game 7 ja ei. Jengi ei tullu herää. Käydään tän pelin jälkeen läpi mitä nyt jatkossa. Iso seteli. Lateboy, kiitos paljon. 25 € lohtusetelistä. Kiitos Late. Kaverin supportti on ollut ihan sairasta. Jackson, Hudson. Ei Latenkaan supportilla, ei silti päästä. Ei silti riitä. Silti tehdään 1 maali. Meidän kaksinkertainen Vesna-voittaja. Niin. On surullinen meininki. Vedän vielä joo, voidaan mennä nopea toi vikakausi, mutta puhutaan sit samalla mitä jatkossa. Voidaan ottaa speedrun. Speedrun kyppikausi. Mäkä voi. Tää joukkue. 2 kertaa putkeen. 2 kertaa putkeen. Siis tää joukkue on voittanut President's Trophy. Ja se kirkkain.
President's Trophy Curse pysyy. Patelainen. Veska pois vaan, Mäkä voi ampuu. Preseni. Tarvitaan painet, Bösser. Mies painetta nyt sinne. Gunther. 3 minuuttia. Vielä jos... No niin, ja sä menetät sen siihen. Runkosarjan joukkue, jep. Kyllä tää sattuu. Kyllä tää sattuu. Tää oli yksi pahimmista franchise mode pettymyksistä. Kyllä mä sanoin, että se NR25 viimeinen franchise Chicagon kanssa, niin sekin oli kyllä. Silloinkin johdettiin 3-2 Stanley Cup -finaalissa ja hävittiin Torontolle vielä. Ja nyt Chicago. Nää on joukkueet vielä, millä me hävitään. Simuloi vaan loppuun. Mä haluun meidän pitää nähdä se kannun nosto. Voitte jo chatti voi heittää, hei. Tehdään chatti tämmönen juttu. Me mennään speedrunina 0,5 tunnin viimeinen kausi. Me mennään aika lailla samalla nipulla. Mä tiedän, että meillä ei ole montaa sopparia katkolla. Niin vedetään suht samalla nipulla ja vedetään loukkaantumista pois ja vedetään vaan niinku ihan täys simulla vaan kausi. Ja katsotaan miten käy ja mennään siinä samaan aikaan läpi sitten, että mitä te haluatte nähdä. Älä laita tämmöstä. Älä tuo sitä siihen. Laitetaan toi pois näkyvistä. No niin. Niin puhukaa millä franchise-joukkueella te haluatte nähdä seuraavan kauden. Niin laitetaan tonne YouTube-community ja sitten äänestys. Äänestys niistä joukkueista, mitä tulee eniten, niin tonne striimin jälkeen sitten. Helsingin Revon tulee parkkaan. Mihalik Suns. Ei, miksi mä selostan tätä ihan sama. Sä saat potkut. Joo, mono on tulossa. GM on kaksi President's Trophy joukkuetta rakentanut ja ei. Ducks, Columbus, Carolina, Ässät. Paljon erilaisia. Meillähän oli tämän vuoden ekas franchise-äänestyksessä oli Pittsburgh tai Ankat. Ankat vei silloin voita. Mulla on pari muutakin ideaa tässä. Mutta mä haluan vaikuttaa teidän mielipiteisiin. Mä haluan nähdä mitä te sanotte ennen kuin mä sanon mun omat ajatukset tästä näin. Minnesota olis kans hyvä. Minnesota olisi ihan mielenkiintoinen kanssa. Sharks. San Jose tulee yllättävän paljon. Buffalo me ei vedetä, koska sillä vedetään Biaprossa. Mutta hei, tähän se päättyy. 9. kausi. Kyllähän se niinku niin. Luulin, että mestaruus tulee, mutta eipä se tullut. Näyttäkää niitä pettyneitä ilmeitä siellä pitch. Mä haluun nähdä, miten nää äijät kärsii. Mä haluun oikeasti nähdä se. Ja kättelyitä. Nähdäänkö Chicago kannun nosto? Connor Bedard, Conn Smythe Trophy. 35 pistettä. Oli pikkasen tärkeä Connor Bedardin Game 6 OT-maali. Nashvillekin on hyvä. Dallas. Mä en missään nimessä siis... Rahantuloa ei voi estää! Lateen jälleen. Sharks ja Michael Misa to Glory. Sharksia on tullut aika paljon. Kyllä Sharksia on varmaan yksi jengi äänestyksessä. Mä luulen, että se Anaheim on toinen. Mä saan 4 joukkuetta työnnettyä siihen YouTube-äänestykseen, niin niin jos me laitetaan Anaheim, sitten me laitetaan San Joseen ja katsotaan mitä muita tulee. Ehkä mun mielestä... Rahantuloa ei voi estää! Niin. Calgary Franchise. Ja Connor Bedardi, siis. Miksi te kotifanit juulitte, kun Bedard nostaa kannua? Hei jumala. Oli, päästäkää mut pois täältä. Päästäkää mut pois täältä. Uskomatonta. Calgary Franchise. Iso kiitos Korppikotka 2 eurosta. Iso kiitos. Detroit. Siis niin, mun piti sanoa tosta Dallasista, että ehkä niinku ongelma niinku jossain Dallasissa on se, että haluatteko te nähdä niin... Mun mielestä se ei ole niin hauskaa pelata niin tykkijengillä oikeasti. Eli nyt muuten, hei mennään, mulla on tässä just noin 40 minuuttia aikaa ennen kuin mun pitää lähteä.
ehkä pari minuuttia ekstraa vielä, niin vedetään ihan speedrunilla tää 3. kausi, tai tää viimeinen, 10. ja viimeinen kausi, katsotaan isoja pelaajia loukkaantunut, tai lopettanut Nylander, Connor, Hedman. Tää 10 kautta on varmaan aika hyvä lopettaa tää. Mä otan kaikki nuo loukit pois ja mennään vaan nopeasti toi läpi. Victor Hedman valmentaja, terve. Hurrikaanit, mielenkiintoista. No hurrikaanitkin vois olla ehkä. Niin, mä en halua mennä liian hyvään jengiin. Et jos mä menen johonkin Dallasiin, niin ongelmahan on se, että Dallashan on ihan liian hyvä. Siis oikeasti, joku Florida ihan liian hyvä. Mitä hauskaa siinä on voittaa joukkueella, joka on jo Stanley Cup valmis, niin Stanley Cup. Eihän siinä silleen jää. Ei voi estää! Eki X joku vieras. GM-kausi. Eki X joku vieras GM-kausi. Otto, kiitos 250 sentistä. Kenen vieraat haluatte nähdä? Aina, kaikki on mahdollista. Katsotaan nämä palkinnot. President's Trophy Pittsburgh Penguinsille toista kautta putkeen. Art Rossi Hyysille. Hyys vei kyllä hartin, siis Hyys oli kyllä ihan Lady Binki Hyysille. Hyys teki kaikkensa, mutta ei riittänyt. Augustine ei voittanut enää 3. vesnaa putkeen. Ted Lindsay Hyysille. Uskomaton kaveri. Teemu Selänne videolla. Teemun kanssa franchise modea. Joo, me mennään tää drafti vähän läpi, mennään päivällä eteenpäin. Automaattinen varaus otetaan siinä. Eli nyt tosiaan, hei, viimeinen kausi. Puhutaan vähän ensi kauden franchisesta ja sitten mä samalla menen pikasimunatan 3. Tämän 10. kauden. Bostoniikin tuli yllättävän paljon, oikeesti, sairasta. Joku missä on ongelmana palkkakatto ja huonot sopimukset. Mun mielestä se oli vähän niin kuin tää Pence, tietyllä tapaa. Se Minnesotakin olisi kyllä vähän ton tyyppinen. Ja sitten hei, toinen kysymys, josta mä heitän nyt äänestyksen tonne chattiin. Katsotaan nuo jatkosopparit tossa nopeasti, mutta äänestyksen chattiin Starta Bowl. Noin 5 vai 10 kautta. Eli nyt vedettiin ekaa kertaa 10 kauden franchise Pensillä. Niin haluatteko te seuraavan franchise, niin 10 vai 5 kautta? Eli se 5 kauden olisi semmonen... Ei voi estää! Temppasenkaa Toronto. Miika, iso kiitos 2 eurosta. Torontokahan me voitettiin jo. No niin, mä solmin näitä tässä samalla kun mä puhun. On kyllä iso jufi, palkkakatto on 34 milliä. Torontollahan me voitettiin jo kannu. Patella aina pyytää kyllä isoa palkkaa. No annetaan nyt Patelle, meille ei nyt ole niin paljon aikaa neuvotella siitä Patelle 5 milliä. Niin 10 kautta olisi semmonen, että mennään just samalla kuin tää Pensmentti, että kausi kerrallaan. Ja se 5 kautta on semmonen, että silloin mennään enemmän detailis vähän niinku kaikkia. Mennään ihan pikkasen hitaammin niinku kautta läpi. Ja vähän siis samantyyppistä mitä viime kaudella. Tai siinä oli siinä NHL 25 franchise-modeissa. 8 vuotta. Niin no 8kin on mahdollista. Eihän se tarvi olla se 10. Voihan se lopettaa niinku vaikka 8kin, ei se. 26% sanoi, että 10 kautta. Joo. LA Kings. No Kings olisi kans joo. Mutta olisiko Kings sit vähän sama... Kings on vähän saman tyylinen tietyllä tapaa kuin Penssi. Penssi, eikö? Röseni. Me mennään samalla nipulla hommat toi Stanley Cup vaan. Nyt on vaan, tiiäksä, kun jengi menestyy, niin porukka haluaa vähän enemmän palkkaa, mutta... Mennään sillä. Detroit, Expansion Drafti. No niin, no Expansion Drafti on toinen. Haluaisitteko te Expansion Drafti? Se on ihan mahdollista. Mihalikkikin pyytää aika paljon massia. Pyytää muuten ihan liikaa massia tää Mihalikki, by the way. Annetaan sille nyt toi. Ansaitsee se. Sekin voisi olla vaihtoehto. Northern Lightsin tyyppinen. Northern Lights oli kyllä mun varmaan yksi suosituimmista franchiseista tähän asti. Ja sit se puolet suomalaiset sääntö, sekin oli mielenkiintoinen. RFA-pakisto on kyllä heikko. Mutta me mennään samalla, tosiaan. Me mennään nyt samalla. One more year, one more run. Ihan täsmälleen sama nippu. Mennään katsomaan mitä tapahtuu. St. Louis Blues. Minnesotaan on tullut yllättävän paljon kyllä. Pohjoismaat only expansion. Hyvä, todella hyvä idea. Todella mielenkiintoinen. Heitetään. Mäkä voi lähteä nyt kävelemään 15 milliä siitä, niin. Painotaan täältä nämä. Joo, mä en nyt katso liikaa noita prospekteja tai mitään. Mähän lähden Penssistä kauden jälkeen, niin antaa sitten, ne on sitten seuraavan GM-huoli. Augustinelle vielä soppari ensi kaudella ja voidaan mennä tuolla kokkoparilla sitten katsoa. Vähän haistelee tunnelmaa, miten se menee se viimeinen kausi. Kaikki hyväksyy kaikki haluu mennä One Warrior. Meillä olisi 12 milliä palkkakatos hei
itse asiassa laittaa sen yhteen pakkiin. Eli meillä tulee täsmälleen niinku käytännössä ihan sama jengi, mutta mäkä voin tilalle vaan joku. Rodney Jackson. Ai, ei hetkinen. Ei Jacksoni voida antaa kävellä muuta. Taisi mennä jo. No joo, Jackson meni. Farsi. No joo, ei mitään. Katsotaan. Täällä on pakistossa puolustajat Bergström, Scheiffer. No se on RFA. Shabotti olisi UFA 37-vuotias. Se olisi ihan ok, koska meillä on yksi kausi ja me halutaan voittaa. Vlasikki. Shabotti voisi olla aika hyvä. Se voi kyllä ehkä. Se potentiaali oli vielä top 4 pakki, eli se meinaa, että se ei ole edes huonontumassa tosta se overallista. Osaa pelaa vasenta pakki. Me tarvittaisiin kyllä oikea pakki. Kukas tää Jakupovo? Tääkin on RFA. Itkari. Rentsoni. Tää on kyllä kova äijä. Kukas tää on? 90 overall. Top 2 pakki. Eliittipotentiaali. Stefan Bergström. Pelannut Calgaryssä. Onks tää taitaa olla EAN generoiva prospekti, eikö? Ei vaikuta tutulta kaverilta, ainakaan mulle 26-vuotias. Mut hei, Bergströmi. Tää on ehkä tässä 10 kauden franchises, että sit tässä lopussa tulee tässä rupeaa olemaan vähän ihmeellisiä pelaajia. Mä kokeilen jos se solmistun. Sabotista tulee uusi John Carson, sekin on ihan mahdollista. Sieltä oli muuten Byram tulossa, ei olisi välttämättä huono. Tuskin toi solmii toi diili, mutta mä nyt testaa sen palkkakaton, mitä mulla on tossa. Eurooppa Expansion. Bergström hylkää, joo. Ferraro. Ei täällä kyllä no niin, on siinä nyt meni suuri osa jo. No. Eiks tää äijä voittanut muuten Chicagos kannu äsken? Ei kun Calgaryssä pelannut, joo. Teppä semmonen uusi NRJ-jenkkeihin tai Kanadaan, missä on oikeasti mahdollista tulla NHL-joukkue. Mut onko se meille suomalaisille sit niin kiinnostava tommonen? 82 overall pyytää mutta ihan käsittämättömiä hintoja. Tuut kaudeksi tänne. Meillä on palkkakatto, niin saat vähän enemmän. Joo, mä en nyt, tää 10 kausi mä sanoin, tää menee ihan speedrunina. Mulla ei oo tosiaan, kun se joku puoli tuntia aikaa, niin me nyt vaan laitetaan jonkunlainen jengi tonne askiin ja katsotaan nousisiko kannu. Solmitaan toi ei vaan 1 vuoden diili. Pitäis se hyväksyä tolla hinnalla. Rahantuloa ei voi estää! Noin. Yritä saada Tammenpään joukkueeseen. Tammenpään jengi. Silloin, no itse asiassa viimeiseksi kaudeksi ei olisi huono. Siinä oli kyllä Tage Thompsonkin olisi ollut muuten täällä. Otetaan muuten, meillä on 3 milliä, me saadaan solmittua täältä joku Farreli, pystyy pelaamaan KH ja VL. Olisiko siitä? Me tarvitaan nimittäin tonne alakertaan ehkä vähän lisää parannusta, niin otetaan tosta noin. Sam Farrell. Kiitos Marko Raddel 2 eurosta. Team Europe. Okei, eli tällä hetkellä. Voitte kertoa vielä. Eli mä laitan siis tohon franchise-äänestykseen, niin Sharks, Anaheim, Team Europe laajennus. Siinä on nyt 3. Me voidaan heittää vielä se 1/4. Mä oon sitä Minnestaa nähnyt aika paljon. Calgarykin on tullut just joltain. 4 vielä siihen äänestykseen. No ja sit simuloidaan seuraava kautta. Calgary. Paluu Kanada. Me ollaan Kanadassa käyty jo Toronto ja Montikka läpi. LA Kings. Ehkä toi L on semmonen, että mun mielestä L on liian samanlainen kuin Pittsburgh. LS on kanssa, täällä oli Crosby, Malkin, Letang alkuun, niin LS:ssä on sitten siellä on Daukti, siellä on Kopitari. Se on suht sama. Vegas on liian helppo taas, Vegas on yksi niistä parhaista. Ai niin, Sundström on muuten rajoitettu vapaa. Kyllä se nyt hyväksyy 1 diilin tosta noin. Floridan kannuputkeli jatkuu. Mut ei tos, tiedätkö noi on niinku just niinku mä puhuin, noi on semmosia franchiseja, mihin mulla itellä ei oo fiilistä. No niin, katsotaan Sundströmi, palissa pyydät. Tuu nyt vuodeksi tänne, hei. Ai se ei kyllä varmaan mulla ei kyllä tossa palkkakatossa tilaa. Mun pitäis Sundströmille saada Se voi, niin, no jos se hyväksyy se RFA, niin mä saan sen pidetty.
Team Europe Expansion, se olisi kyllä, jotenkin sekin kyllä sytyttäisi, mutta mä annan teidän tosiaan äänestää tohon noin. No niin, katsotaan miltä tää jengi näyttää. Tää siis varmaan täsmälleen ihan sama jengi kuin viime kaudella. Bösser nyt on vähän huonontunut, sit meillä on McAvoyn tilalla vaan usein. Eli meillä on täällä itse asiassa Pate Laine saa Hagensin ja Farrellin kanssa +3. Toihan voisi olla itse asiassa uusi 3. Järventie pelasi viime kaudella 2. Niin sen nyt voisi mennä tuon 3. Roseni. Olisiko 3. Rosekki, Mihalekki? Ja no itse asiassa Farrell osaa pelaa keskellä, niin se menee tohon 3 keskelle. Sitten Järventie tai Roseni tohon 2. Niin, no Rosen pelasi viime kauden 3, Järventie 2. Voidaan vaihtaa ne tälle kaudelle. Bösser, no ja Bösser on vähän huonontunut, se voi 4 tehdä uuniin. Kukas tää Karleo? Tää on joku ihan uusi kaveri. Olisiko meillä tähän ketään? Cooperi. Niin, no meillä oli se Jackson tässä. Me nyt vetiin niin nopeasti, että Jackson jää välistä, mutta Cooperi, sieltä on uusi prospekti tulossa. Katsotaan tää äijä. Työmyyrä. Ja me ollaan draftattu tää on ihan varmasti joku meidän draftpikki. Milloin tää on draftattu? Ja millä kierroksella? Ei muuten nähdä. Onko vapaa agentti jopa? Eikö tossa? 282 kierros, okei. Meidän kakkoskierroksen varaus. Itse asiassa tää joukkue on niinku hyökkäyspäässä parempi kuin viime kaudella. Puolustuksessa Sundströmkin solmi sen diili. No tää on ihan sama kuin viime kaudella, paitsi tossa on toi McAvoyn tilalla toi uusi. Ja me tarvitaan sitten 1 pakki. Okei, käydään hakemaan 1 pakki. Tää on 10 kaudelle ja sitten Veskari on ihan sama. Niin muutenhan tää on ihan sama jengi. 1 kaus tohon noin. 1 pakki tohon noin jo. Let's see what happens. Eli siellä on vaihdettavia pelaajia, voidaan katsoa nopeasti täältä joku 3. Tammenpää, se olisi kyllä fiilistä, hei. Mä en laita seuraavaa franchisea Tammenpäät, niin voidaan käydä katsoa. Tammenpää oli kuitenkin, hei, viltis tuolla Buffalolla, niin käydään vähän haistele. Jos sais sen Tammenpää ihan niinku fiiliksellä 9 kaudeksi heilua tonne omi. Eli Tammenpää. Missä se edes on? Ei herranjestas, nyt kattokaa nyt tätä. Siis onko heitetty Buffalosta veke jopa? Ei voi olla totta. Tammenpää on lopettanut uransa tai jotain. Pelaajahaku. Se on lähtenyt Buffalosta kävelemään, ei tullut peliaikaa enää. No mikä olisi Eurooppa Expansionin jengin nimi? Meillä oli Helsinki Northern Lights. Totta kai mä voin itekin keksiä sen. Mikäs se olisi? Europe Dream Crushers. En mä tiedä, nyt tulee. Tammenpää. Pelaa se Buffalo. Tammenpään vaihtoarvo on mennyt minimiin. Ei jumalauta. Tää meni ihan samalla lailla Tammenpäällä tää homma, kun meni toi meni tää GM. Tammenpää aloitti vittu Be a Bro oikeasti franchise-pakkina ja täydet vaihtoarvot ja kaikki, koko maailma oli auki ja sit se putoo vilttiin Buffalossa eikä pääse edes pelaamaan. No sillä on modified no move clause, en mä voi edes sainaa sitä ja sillä on ihan käsittämätön. Mitä sillä on? Mikä neuvottelu? 9 millin diili 1 vuosi ja sen jälkeen sillä on jatkopahvio kirjoitettu 3 vuoden jatko 11 milliä per kaus. Älä viitti. Tammenpää tienaa vilti 77 overalli 11 milliä per kaus seuraavat 3 vuotta tämän kauden jälkeen. Europe Euroshoppers. Easy for Europe aika kova. Mä sytyin tälle Europe Expansion Draftille. Oi. McAvoykin oli sainannut vielä 4 millillä. Kuka se haluu tolla hinnalla? Iston kova. Topin Niemelä. Oisko Topista? Topista siihen. Se osaa pelaa. Me tarvitaan kyllä vasenpakkia, eikö ollutkin? Ville Heinolla. No niin, Ville tulee meille. Ville on hyvä tommonen nelosparia. Ja se tienaa kyllä 5 milliä, eipä ollutkaan. Okei, nyt pitää olla muuten nopea. Meillä ei ole kuitenkaan niin paljon aikaa tässä. Eli katsotaan tästä näin. Oltiin Detroitista täältä. Jännä mennä tälle nopeasti. Mutta franchise on just tämmönen muoto, että tässä pitää niinku miettiä kaikkia juttuja hetkeä. Sen takia semmonen normijakso just kestää semmonen pari tuntia. Dirtsy. Lunkvistikin voisi Jake Beani. Joku muuten kysyi, miksi niinku RFIlle ei ole enää tässä vaiheessa mitään väliä, kun mä en jatka täällä. Mutta mä oon tehnyt semmosen diilin niinku itteni kanssa, ja mun mielestä se on järkevintä näin tulevissakin franchiseissa. Eli sen jälkeen, kun mä lähden niinku jengistä, niin mä en saa vaihtaa niitä trade-pikkeinä sen jälkeen. Eli annetaan niinku uudelle GMlle niin sanotusti clean plate.
Ei tehdä tästä liian helppoa. Jos mä pystyisin kaikki 10 vuotta eteenpäin vaihtaa kaikki mun ykköset sen takia, että mä voitan nyt, niin mähän voittaisin joka kausi. Eihän siinä ole mitään järkeä. Pitää olla realistinen. Bloom, Nuhukki. Mut sen ajalta, kun mä oon jengissä, niin silloin toi Hague on täydellinen. Noniin. Sieltä löytyi. Eli Hague, me otetaan tästä Haguen tilalle. Kukas tää on? Henli. Helvetti. Eliittipelaaja. Kakkoskierroksella varannut coachi, tai vara GM. Aika kova äijä. Mä taisin muuten tosta Henlistä varmaan suoraan ton Hague. Ei mitään, mä heitän ton Kellin tohon ja Pittsburgh ylittäisi palkkasumma. Okei, mä heitän vähän palkkaa. Palkkaa takaisin. Opia. Joo, mä otan tän tästä, niin sit jää. Siinä on muuvit. Mulla ei kyllä palkkakattoakaan. Okei. No ehkä me mennään vaan tuolla. No joo, Kelli saa nyt olla siellä. Jep, mennään Kellille kattoo mikä meininki. Ei tuota palkkakattoakaan. Sama, simuloidaan seuraava ottelu. Ja Martin St. Louis. Ei ollut mestaruus. Nyt mennään vielä speedrunina 10. kausi ja katsotaan. Lähteekö käytännössä samalla nipulla, niin voiko tulla kannu? Siis tää sama joukkohan on voittanut nyt ton President's Trophyn 2 vuotta putkeen, niin käytännössä tää viimeinen kausihan nyt pitäisi olla niinku runkosarjassa sut samaa. Jengikin oli paperilla aika saman näköinen, niin lähdetään tästä näin. Moro Onspuu! Eka kertaa tällä ihan lives, kun yleensä katon jälkipäin striimitalle. Noniin, loistavaa! Joo, nyt ollaan enemmän tämmöisellä höpöttelyfiiliksellä, mennään vaan speedrunina. Tää on 10 kierros tästä näin, ja tosiaan mä en tehnyt mitään tradeja tai mitään, mennään suoraan playoffeja ja simuloidaan nekin, ja katsotaan mitä tapahtuu. Europe Stars. No eihän me nyt voida Dallas Starsin nimeä vaihtaa, ja hei, teidän pitää äänestää sitten Europe Starsista vielä, mutta aika moni teistä oli kyllä, vaikutti syttyvän tolle Europe Expansion tiimille, eli tehdään niinku eurooppalainen NHL-joukkue, tai niinku tehdään laajennusdraftissa NHL-joukkue, missä on vaan eurooppalaisia. Se voisi olla ihan kiinnostava. Wonderkids, Eagles, Europe Big Boys, ai että! Onko Europe Big Boys? Big boys need to be big boys. Ai että mä sytyin Big Boysilla. Hei, chatti, veikkauksia. 10 ja viimeinen kausi Pittsburgh franchises. Tosiaan mennään koko kausi vaan nopeasti läpi ilman loukkeja. Kuinka monta peliä tai joukkoja voittaa runkosarjassa? Siis runkosarjan joukkuehan tää on. 2 President's Trophy putkeen. Viime kaudella 59 ja 8 kaudella 58. Niin rikotaanko näitä ennätyksiä? Mäkävoin tilalla on se vähän nuorempi äijä. Ja sitten no neloskenttä itse asiassa vähän huonompi. Tää pitäisi olla varmaan paperilla pikkasen huonompi joukkue kuin viime kausina. Mehän muuten hävitään tää pelejä. Oliks loukit päällä vielä muuten? Ei kai, Asetuks 55, 60. 82 ja 0, no se taisi mennä jo. Ei kun, joo, kyllä mä loukit muistin. Mut hei, mä unohdin vaihtaa ton veskari. Eli täältä näin automaattinen maalivahtivaihto, toi pitää olla päällä. Europe Bisons. Europe, is it time? 40. Okei, jengi meinaa, että menee 40. 5 ja 5 startti. Oli kyllä huonompi startti kuin viime kausina. Ehkä nyt tää jengin lento sitten. Mutta tästä näette, kun mennään tälleen ns. Juosten kusten, tää joukkojen rakentaminen, niin ei, kyllä se nyt näkyy siellä kentälläkin. Mutta siinä mielessä meillä on niin kuin mä sanoin, niin se meidän runko on täsmälleen sama, että niin iso ero meidän ei pitäisi huomata. Tässä näin, Toronto. Ai että kun harvittaa toi Stanley Cup-finaali ja 7. pelissä Chicagolle jälleen. Oh my god. Pull you road to glory. Moi. Europe Jutila. No niin, sieltä niitä voittoja rupesi tulee 15-7 rekordilla. Kyllä tää vaan siis toi kova ykkönen, toi Demidov Hughes Gunther ykkönen, joka ei itse asiassa ollut edes ykkönen viime runkosarjassa, mutta se oli ton loppuplayoffit. Niin se ykkönen yhdistetty siihen Hagensin johtamaan kakkoseen, yhdistetty Hudsonin ykköspakkina ja Augustineen, niin se on jotenkin ihan tykki. Se on jotenkin ihan tykkiduo. Mut ja yksi juttu, minkä mä opin tästä franchisesta tuleviin franchiseihin, on se, että toi joukkueen rakentaminen. Siis tässä pelissä sulla on pakko olla hyvä ykkönen ja hyvä veskari ja sit joku kärkipakki.
jengi. Niin kuin näette tästä Pens-jengistäkin, oikeasti. Sitten, jos mennään vaikka niihin mun Pensin ekoihin kausiin, niin mulla oli tosi leveä jengi. Tosi leveä, tai mun mielestä paljon leveämpi jengi, 84 jossain kolmoskentässä, mutta sitten ykköskentässä oli jotain 89. Eikä ollut niinku 93, 94, 95. Niin sitten ei tullutkaan samalla lailla voittoja. Eikä ollut kärkiveskaa. Eli tässä voittaa paljon. Kattokaa, meillä on 34 voittoa, 8 häviöä. Siis sairasta. Sairasta settiä. Me saadaan 40 voittoa täyteen. Siis tämähän on meidän paras runkosarja tähän asti. Mitä täällä tapahtuu? Siis onko, vähän rupeaa syttyä tähänkin. Ei saakeli. Meillä on just joku, mulla on just joku 20 minuuttia aikaa tästä näin, kun mun pitää mennä lapsenhoitohommiin. Niin. Kyllä nyt se itse asiassa, kannu saattaa tulla. Crosby oli eka kauden 94, niin oli jo. Mutta se tarvii kato kavereita. Yksi semmonen 94 ei riitä. Yksi semmonen kärkiukko ei tee yksin pisteet. Se tarvii sen koko ykkönen. Tästä nyt tuli. Myös mitä syvempi jengi, niin sitä huonommin ne kärkihäpät suorittaa. Mutta toi on tosi outoa, jos toi oikeasti on noin. Mutta selkeä kaava nyt rakentaa franchise-modissa. Ainakin tällä hetkellä tää joukkue on just toi mennä kärki edellä. Meillä on 43 voittoa, 16 häviöä. Terve. European Oakheads. Oakheads on aika hyvä. Oakhead, tammen pää. On kova. Joo, mennään vaan vaihtopäivän ohi. Valmentajat vaikuttamassa voittoihin. No joo, totta. St. Louisin tulon jälkeen niin on President's Trophyt noussut. Se on ihan totta. Nyt meidän joukkueella on muuten 6 häviöä putkeen. Mitä? Meillä on 19 häviöä koko kaudella ja niistä on 6 ollut putkeen. Se on kun kato kevät lähenee, niin Pittsburgh sulaa näköjään. ...47 voittoa. Eli tällä hetkellä meillä on 20 häviöä. Me ollaan ihan samassa tahdissa about kuin viime kaudella. Tää tulee menee siihen noin 5. Tää tulee menee 55 ja 60 voiton väliin. Ilman 6 ottelun häviöputkea, niin me oltais kyllä saatu paljon enemmänkin. Meinaa siis siltä, että yleensä se leveys on pisteet kärjät, koska silloin 2. ja 3. ketju saa myös aika paljon enemmän jää-aikaa. Joo. Carolina, Philly vielä loppu. Tuolla Chicagokin tulossa loppukaudesta. Siis miettikää nyt, Chicago voitti 42 peliä runkosarjassa, voitti pudotuspelit. Ei se playoffeiskin loppujen lopuksi, niin kuin se on kyllä oikeaskin NRissä, että sun pitää vaan päästä sinne playoffeihin, niin kaikki on mahdollista. Niin pienet erot. Okei, tää oli meidän huonoin runkosarja nyt viimeisestä 3, mutta tääkin saattaa kyllä olla President's Trophy, koska meillä on nyt 54 voittoa Chicago sieltä, totta kai me hävittiin. Saadaanko 55? Sieltä Tampa. Ja Tampalta tulee voitto. Tampa ekalla kierroksella vastaan vielä. Yes. Eli 55, aika nopeasti muuten simuloitiin tuon runkosarja. Katsotaan, okei, pisteitä ei tullut samalla lailla nyt ykköskentälle. Hughes 104 pistet, Gunther 98 ja Demidov 98. Eli ykköskenttä toimii itse asiassa paremmin viime runkosarjassa, kun Hughes oli laidasta Gunther ja Hagessin kanssa. Ja Demidov oli 2. Eli okei. Niin, toi oli viime playoffeissakin mielenkiintoinen. Mä aloitin sillä Hagens, Gunther, Hughes 1, mutta sitten ne rupes sulaa, niin mä laitoin Demidovin siihen ja silmä meni sitten loppuplayoffit. Mutta Pate Laine, hei, 58 pistettä, 25 maalia, aika hyvin pelaa vielä. Vaikka Pate on jo vanha, hei. Pate, 37-vuotias, mä en IRL usko, että Pate jatkaa noin pitkään. Hudsoninkaan ei ihan kauheasti pisteitä. Oliko Bösser -14? Oho, 4. ei oikein suorita, Cooper ja Heleniuskin. Siellä pakkasella, sitten maalivahit. Siis tää Augustin on ihan sairas. 49 voittoa, 922, 231 päästöjä keskiarvot. Kyllä se on. Vähän haisee siltä, että on Vesna tulos jälleen kerran. Sitten voitettiin meidän divisioida ja koko liiga. Siis kattokaa nyt. 3. Siis 3. President's Trophy putkeen. Oh my god. Mä kyllä syttyisin. Itse asiassa toi Oilers on mä syttyisin itse Oilersille. Siis Connor McDavidille ensimmäistä kertaa Stanley Cup. Se olisi semmonen välimalli, että ei nyt ole mikään suht helppo. Niinku siellä on staroja, mutta ei ole mikään niin helppojen kuitenkaan. Hagel, Krieg, Roy, Gentzel, Point, Protas, Lehkonen. Okei, no täällä ei ole kärkiukkoja. Tänne meni toi Bengström, joo. Joo, ihan jätejengi. 81 veskarikin vielä. Pitäisi olla easy kannu.
Mut joo, nyt mennään tosiaan, nyt mä menen edes tonne pelin sisäisiin simulaatioihin, niissä menee liikaa aikaa. Me mennään tässä vaan suoraan. Me simuloidaan 3 ekaa peliä sarjasta ja katsotaan mikä tilanne. Eli eka peli Tampaa vastaan. Voitte chattiin kyllä heittää silti sarjaveikkauksia. Onko sweepi? Sieltä niin 4-2 Tampa, 6-1. No sieltä tuli 5-2 häviö. Game 4 Tampaa vastaan. Onko? Kyllä tokalle rundille. Oisko nousta kannu 10 kaudella? Oisko? Oishan se nyt hienoa. Oishan se nyt hienoa, vaikka tää nyt olikin tämmönen nopea kausi. Ja sieltä, ei vitsi, tää menee. Ei me voida, tää sarja ei lopu Game 7 häviö. Me johdettiin 3-1 tätä sarjaa. Oikeesti. Okei, nyt, hei, mä teen nyt semmosen jutun tässä ennen Game 7, että joo, Hages menee takas ykköseen ja Demidov menee tonne kakkosen laitaan ja Patelaine pelasi kuitenkin hyvin tossa keskellä viime kaudella, niin se menee tohon noin. Pieni muutoksia tohon kokoonpanoon. Laitatko loukit? En mä nyt laita, kun tässä on varttiaikaa mun lopettaa tää jakso. Noniin. Ja sitten, laitaanko surullista musiikkia valmiiksi? Ja Tami, tuu nyt kertoo niille. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Helenius ja Cooper, kato 4. kenttä. Ja viimeinen erä. Nyt on iso. Onhan meillä nyt aikaa mennä hitaaseen sivuun. Kamo! Laittako. Iskekää. Ei. Tampa oli aika se oli aika syvä jengi, mut kuitenkin. Noni, ja Gunther, noin. Ja me, hei. Ei hävitty Game 7 vihdoinkin. Onpa harvinaista. Hyvä jätkät, hei. Tuleeko vielä? Nouseeko kannu? Pudotuspelikierros ohi, otetaan tohon noin. Ja Carolina Hurricanes, 54 voittoa runkosarjassa. Huhhuh. Oisko mitään? Siis Carolina, mehän voitettiin viime kauden Carolina ekalla rundilla. Siis tää on ihan törkeä hyvä jengi. Ja mä sanoisin, että tää oli paperilla varmaan paras, mitä vastaan me pelattiin viime kaudellakin. Niinku oikeesti. No pakisto on kyllä heikko. Mut näillä oli joku hyvä veska. No ei ollut. Niin tää oli tää Beckman ja Viikinki. Herran jeesta, 79 verran veskari. Miten toi on voittanut 59 4 pelin runkosarjassa? Sielläkin on hullut kemiat. Ei mitään, lähdetään kattoo. Jos me päästään finaaleihin, niin sit mä otan noin loukit päälle. Sitten vedetään ne vielä tähän näin. Eli Carolinaa vastaan 2 ekaa peli. Oliko? Taidettiin olla vieraissa, joo. Eikö itse asiassa me ollaan kotona. 1-1 ottelusarja. Sitten. Niin McAvoykin oli Carolinasta, totta. Ne 2-1 ottelusarja johto. Mennäänkö taas sinne Stanley finaaleihin oikeasti? Ja sitten 2-2. Kyllä tää Carolina on vaikea. Viime vuokin mentiin Carolinan kanssa 6. Ja sieltä 3-2 ottelusarjan johto. Ja mennäänkö Game 7 jälleen kerran? No ei mennä, okei. Hei, konferenssifinaalit. Se on tää sama runko. Sama runko porskuttaa jälleen kerran. Haluaa ottaa sen revanssin viime kaudesta. Pysäytetään simulointi ja sieltä Ottava Senators vastas. Eihän tää homma nyt Ottavalle putoa ainakaan. Eli täältä katsotaan Ottava Senators. Pass Gale, Stutzle, Ulanov, Gustafsson. Täälläkin on, no okei, tää näyttää aika kovalta. Ville Koivunen mennyt sinne. Niin joo, me ei muuten jatkettu Ville Koivusen sopimusta, eihän mä edes muistanut. Ei saakeli, Koivunen tulee olemaan paha tässä sarjassa. Hyvän näköinen joukkue kyllä. Tosi hyvän näköinen joukkue mun mielestä. Tatsukki 91 kakkosessa. Hyvä ykköspari, sen jälkeen vähän huononee. Kuka se on maalissa? Volli. 36-vuotias. Vollikin pelasi Penssissä jossain vaiheessa tässä franchisessa. Noniin. Sitten konferenssifinaali. Ottavaa vastaan. Siellä on toisella puolella kaavio. Oliko Carolina, Colorado ja Vegas. Mut meillä on kotikenttäetu. 2 ekaa peliä Ottavassa. Ja 2-0 ollaan ottelusarjassa häviöllä. Riittääkö jengille? Mennäänkö 3-0 ottelusarjassa häviöllä? Ei mennä! 2-1! Toivo elää! Tarvitaan vielä toinen peli Ottavassa. Ja 2-2! Mitä? Stanley Cup finaalit. 2-2. Ja paluu Ottava. Tää tarvitaan tää peli. Ja häviö jatkoajalla kyllä. Tää ei oo jatkoaika joukkue. Sitten. Game 6. Ottavassa. 2 voittoa tarvitaan Stanley Cup finaaleihin. Me oltiin siis... Mut me ollaan oltu tässä tilanteessa niin monesti siellä toisella puolella, jolta me ollaan hävitty. Niin tiedetään, että tää on mahdollista. Järventie. 1-0. Ja sieltä 2-1. Hyvä Jack Hughes. Toinen erä. 3-1. Nyt kyllä Game 7 haisee nyt. Ottava Lyyve. Ei tee. 5-3. Nyt Augustin pelaa niinku pitääkin. Ei.
5-5. Ja miten YV jatkuu vieläkin? Uudestaan 5-3, hyvä purku. Noniin. Ja 4-2, Helenius neloskentässä. Ja hei! Game 7! Game 7! Ja uudestaan Stanley Cup finaaleihin. Oh my god! Noniin? Onko Game 7? Ei tää franchise pääty Game 7 häviö. Ei se pääty. Big boys need to be big boys. Kyllä te tiedätte, miten tää homma toimii. Big boys need to be big boys. Ja sitten. Uutta meillä, uutta haala. Nyt on iso intensiteetti. Gunther, eka maali Game 7, mutta muistakaa, Chicago vastaan kanssa. Me tehtiin se ensimmäisen. Me tehtiin myös ensimmäinen maali. Stanley Cup finaalissa Game 7 ja me suljettiin toisessa erästi. Nyt tässä käy. Hagens 2-0. Hetkinen. Onko erilainen tää vuoden Penguins? Nouseeko tappio asemista voittoa? Ja nyt ei sulla johtoa. Hei, jos ja kun me mennään Stanley Cup finaaleihin, niin se kyllä mennään nyt suht normista. Roseni. Ja 4-0, se on siinä, hei. Stanley Cup finaalit. Kyllähän me nyt tähän 5-2. 20 yli lähtee. No kyllä tää tästä, joo, kyllä. Kyllä tää tästä lähtee. Noniin, Stanley Cup finaalit. Nyt voidaan laittaa loukitkin päälle sitten. Ei kuitenkaan ilman loukkeja voita kannu. Siitä jää paskanen ja hajuton fiilis. Mutta tää on joka jengille kyllä sama. Loukkaantumiset. Joo, mä en vaan mene peleihin kattoo erikseen, niin me kerätään kyllä. Kerätään helposti. Noniin. Ja nykyinen pudotuspelikierros on ohi sieltä. Ja Colorado Avalanche. Tää on paha. Tää on paha tää Colorado. Eli tästä näin kentälliset. Täällä on varmaan McKinnon. No itse asiassa McKinnon Hetkinen. McKinnon 84, Brink 86, Laffer. Tää on just semmonen jengi, mitä mä sanoin, että ei pärjää. Siis ihan täys syvyys. Aivan täys syvyys. Mutta ei oo kärkipelaajia. Makari on erikoinen joukkue Stanley Cup finaaleissa. Nathan McKinnon. Mut miten McKinnon painaa vielä 4? Siis miten McKinnon painaa näitä tehoja 84? Oh my god. Ja sitten maalivahdit. Silovs uunissa. Noniin. Ja Colorado. Eka peli Stanley Cupin finaaleen. Esittain. Nouseeko 10 kaudella vielä? Nouseeko? Tässä se jengi on taas toisen kerran peräkkäin Stanley Cupin finaaleissa. Ensimmäinen erä ja 2-0. Henriksen ja Lafreniere. Toinen erä 3-0. Ja kolmas erä 3-2. No joo, mut hei, muistetaan, että Ottava johti meitä 3-2 konferenssifinaaleissa. Siis toi oli outo toi Colorado jengi. Ne on kuitenkin voittanut 51 peliä runkosarjassa. Niillä ei oo erikoista veskaria. Meillä pitäisi olla oikeastaan tän sarjan, tän franchisein siis paras joukkue tällä hetkellä paperilla. Ja onhan tää, verratkaa oikeasti vastustajien joukkueisiin tätä. Siis tämähän on ihan ylivoimainen. Pakisto siis vähän Hudsonin jälkeen antaa miinusta. Ja toinen peli. Big boys need to be big boys. Ensimmäinen erä. 2-0. Demidov ja Cooper törkeä iso. Ja sieltä toinen erä. 4-2. Kolmas erä. Ja 5-2. Kavo. Ja Ferrell. Tuleeko kannu? Sarja 1-1. Ettäkää sarjaveikkaukset chattiin. Paljon tää tulee päättyä tää sarja. Pystyykö Penguins kaatamaan ne demonit viime vuodelta? Vai tuleeko Edmonton Oilersin tapaa toinen Stanley Cup finaali häviö putkeen ja sieltä 5-0, huhhuh. Ja näin. 2-1 ottelusarja johto. Siis ei tää. Vähän pitää seiskastaa peliä. Sitä tulee niin käymään oikeesti. 7 peli tulossa. 3. peli. Me oltiin Chicago vastaan samassa tilanteessa. Oltiin 2-1 ottelusarjassa joholla. Mentiin sinne Chicagoon ja hävittiin maalilla loppuhetken maaliin. Tästä kun me saatais tää sarja 3-1, niin se olisi niin iso. Se olisi niin iso, mutta 3. erä ja me ollaan jo 5-2 häviöllä ja tää sarja on 2-2. Tää sarja on 2-2. Onko se 7. peli? Joo, totta kai me mennään vikaan peliin kattoo, jos tää menee siihen. Noniin.
Game 5 Pittsburghissä. Tää on ihan identtinen oikeasti viime kauteen. Meidän pitäisi olla se ennakkosuosikki. Koko kauden perusteella jälleen kerran President's Trophy-voittaja. Vastassa on vanha Colorado, vanha. Kalle Makkaran joholla, siellä on McKinnon, on vanha. On vanha, ei pitäisi riittää enää. 80 overall veskari. Toinen erä. 0-0. Kuka tän ratkaisee? Mennään minuutti kerrallaan. Hughes. YVL, törkeä iso, nyt vaan oikeesti. Nyt pakkatti, nyt Augustin pelaa niinku pitääkin ja 0 tästä koti. Hei, kyllä se kannu nyt nousee. Ja tässä muuten näkee, joo, ja Patelainen. Miettikää, jos meillä olisi ollut enemmän aikaa kesällä, niin mä olisin vielä vetänyt vähän ekstra hankintaa sen 4. ja 3. pakkeparia TMS, niin tämähän on niinku... En mä nyt sano puolikkaalla joukkueella on tuossa Stanley Cupia, mutta kyllä tää nyt näyttää siltä. Tää joukkue ansaitsee se Stanley Cupin. Ja sieltä. Game 6. Sama tilanne kuin viime vuonna oikeesti. Meillä on 2 peliä aikaa voittaa Stanley Cup. Ensimmäinen erä. 0. Ei tää mene sinne 7 peliin. Älä niinku jaksa. Mutta jos me hävitään Game 7, niin live on 2 sekunnissa pois päältä. Toinen erä. Hagens 2. Nyt! Onhan se. Tää on nyt se. Me johetaan. 10 jäljellä se Stanley. Hagens! Mikä isäntä? Noni, ja se on siinä. Ei. Ja viimeinen minuutti. Kyllä se on siinä. Hei nyt se on siinä, me juhlitaan jo. Me mennään torille jo etukäteen. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peleen. Nyt jiksataan. Ei mitään jakoa, ei yhtään. Eihän siellä ole edes joku 43-vuotias Nathan McKinnon painaa tuolla noin. Onko todellista? Patelainen 2 keskellä. Ja Penguins toista kertaa putkeen. Iso seteli. Ja late jälleen kerran. Google. Tää on hieno hetki. Tää on hieno hetki, nyt se McKinnon kiinni. Iso kiitos Late. Late dominoi. Rosenkin dominoi. Gorgia. Nyt tiivis paketti. Patelainen, ykkösket. Hei! Irtopalalle nytte. Irtopalalle. Rutsvets. Lambo. Rosen. Ja Rosen. Laittaa Lambolle. Ja Brucevic. On hyvä hankinta. On parempi kuin McAvoy. Nyt se selvis. Roseni. Ja sieltä. Holmberg. Ei voi riittää. 10 sekuntia. 10 sekuntia. Ja loistava puolustus Brucevicilta. 5 sekuntia. Ei! Mitä ihme? Hyvä. 2 sekuntia. Sekunti. Hei, matata vastaan. Ihan any day. Mä tiedän, me mentiin puolesta tunnista tää kausi, mutta se on Stanley Cup. Se on siinä. Jack Hughes, Augustin ja Pittsburgh Penguins. Siinä se on. Pulju, tuu nyt kertoo niille. Easy time. It is. Ei lasketa kun liian nopea, just joo. Mä oon vaan siimaa tässä boteille. Ja sieltä James Hagens, 31 mikä? Siis Hagens pelasi ihan käsittämättömät playoffit näköjään. Sairasta. Ei, en mä voi jättää tätä penspaitaa tänne lattialle, kun me voitettiin. Malkkin sitä nyt ei nostanut, mutta... Hei, törkeä iso. Sieltä tuli 10 viimeinen kausi. Mä tiedän, tää nyt oli vähän tämmönen. Tää viimeinen kausi nyt oli vähän tämmönen, mut saatiin se Stanley Cup. Saatiin se mun mielestä ansaittu Stanley Cup. Hei, mä rakensin joukkueen, joka voitti 3 President's Trophya putkeen. Siis 3 President's Trophya putkeen. Ja sieltä. Jack, viime vuonna tuli Game 7 häviö Chicagolle, mut nyt se kannu nousi. Heti kun GM:lle ei ollut aikaa pilaa kautta, niin tulee voitto. No joo. Mut tulee tippalinssi. Come on. Mut onhan tää nyt oikeesti.
Sit kun hiotaan moveja monta tuntia, Game 7 tulee häviöä, mutta sit kun laitetaan miehet vaan pelaamaan, niin homma toimii. Kuka nostaa onko Patelainen? Onko Patelainen? Onko Patelainen? Ja sieltä. Se on Patrick Laine, joka saa toisella tavakallun. Hujuusella nyt tänne näin. Jengi täällä sanoo, että GM Tammenpää laittaa Laineen keskelle, että mitä pelleilyy, mutta Pate dominoi keskellä, hei. Ei ehkä IRL:ssä, mutta tässä pelissä. Ja on hienoja hetkiä. Mutta, hei, kiitos kaikille, kun katsoitte tätä franchise-modea. Siis, oli törkeä hauska franchise ylipäätään ja vähän erilainen. Meillä kesti 6 kautta päästä playoffeihin. Ihan sairasta. 9 kaudella päästiin vasta tokalta rundeta jatkoon, mutta kyllä niinku tää 10 kauden franchise mahdollistaa sen, että näille viimeisille kausille, sit kun on saanut vähän enemmän aikaa, niin saa kyllä niinku hyvän joukkueen niinku askiin. Eli en mäkään nyt ehkä ihan uskonut tähän 3 perättäiseen President's Trophyin ja näin, mutta niinku hyvä setti. Oli paras franchise. Oliko näin? Oliko Pens paras? Voitte kertoa kommenteissa. Kyllä mulle se eka Toronto kesti vain 3 kautta, mutta se oli kyllä ehkä se oli itselle läheltä sydäntä. Ensimmäinen kerta pelataan franchise, mulla ei ollut mitään hajua mitä mä teen ja kannu nousi toisella kaudella. Mä ehkä vähän jälkikäteen vasta hiffan kuinka vaikea se kannun voittaminen oikeesti olta. Oi! Me ollaan pukukopissa! Hei! En mä muistanut tämmöstä. Toivottavasti ei copyright musa. Champion. Ja sieltä. Stanley Cup Champion Pittsburgh Penguins. Vihdoinkin franchise mode. Meillä on 3 viimeistä franchise mode päättynyt ilman kannua. Ja tämä ei päättynyt. Kiitos näkemiin. Jep, mutta hei, mä laitan huomenna aamulla tonne YouTube-communityin äänestyksen. Joko huomenna aamun tai sitten torstaina. Niin no mä laitan torstain, koska mä annan teille vähän aikaa tonne kommentteihinkin sit sanoi, että millä jengiltä haluatte. Mutta mä laitan YouTube-communityin äänestyksen. Niin siellä voitte äänestää sit torstai-aamuna seuraava franchisea. Mä laitan sinne Anaheimin, mä laitan sinne Team Europe Lainusdraftin ja mä laitan sinne San Joseen. Ja sit mä vähän nyt mietin sitä viimeistä vielä, minkä mä haluan laittaa. Mutta hei, Pittsburgh Penguins torille, kiitos tästä. Palataan seuraavan kerran. Ensi viikolla jatkuu franchise normaaliin tyyliin, todennäköisesti keskiviikkona ja huomenna jatkuu sitten livet, IRL-live parissa. Mä oon livettämässä NTVn studiolta, itse asiassa Pöllölaaksosta. Meillä tulee 6 katsojaakin sinne, niin tulee hyvää settiä. Näyttää vähän MTV Studio livessä ja kaiken näköistä Tepsi Espoo-matsia. Mutta hei, kiitos ja palataan. Palkinnot. Ei totta. Mä näytän nopeasti avartsit vielä. Joo, mä voin näyttää ne. Nähdään tosta Stanley Cup vielä ja nähdään jos meidän pelaajat. Tuskin meidän pelaajat nyt Augustin voitti sen Vesnan sieltä Pittsburgh. On kyllä ihana lopettaa franchise-modi tähän. Franchise-tila pelattu loppuun, just näin. Ja tila on suoritettu, katsotaan onko tässä mitään hienoa. Ei tässä taida tulla mitään loppuskriiniä, tulee vaan tommonen hieno franchise suoritettu, sit palkinnot. Kaata Pens. Rahantuloa ei voi estää! Kiitos Eki. Kiitos Late itelles. Ihan sairaat nää sun donatit. Iso kiitos 2 eurosta ja kaikesta muustakin. Lady Bing, Mishikov, Hartti, Beniers, mielenkiintoinen. Artros Belchevich. Okei, Seattleissa on jengi tehnyt tehoja. Hagens, Consmite ja Vesna Augustin. 3-4 vuoteen. Ja sama William Jennings. On ansaittu. Noniin. Hei. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Hyvää loppupäivää.